Noin. Tervetuloa tänne Elokuvasäätiöön. Hieno päivä. Erittäin tärkeä uusi asia ja työkalu tälle alalle on nyt valmistunut. Ja meillä on aika laaja paneeli, jotta jätämme sille aikaa, niin en aio montaa minuuttia tässä viedä teidän aikaa, mutta toivotan teille erittäin runsaslukuisen yleisön lämpimästi tervetulleeksi. Ja tietenkin vähän surettaa, kun katsoo näin ulkoisesti arvioiden huoneen sukupuolijakauma on hieman vääristynyt, mutta mä toivon, että se ei johdu siitä, että tämä tasa-arvotyökalu ei kiinnostaisi kaikkia, vaan enemmänkin ehkä järjestävän seuran nimestä johtuva ennakkoluulo, ketkä voivat osallistua, minkä olen aikaisemminkin huomannut nimittäin, niin se ehkä on joitain karkottanut tai jättänyt tulematta. Me ollaan säätiössä 4 vuotta tätä hanketta tuettu, itse asiassa 4 eri rahoituskertaakin, ja tehty sitä erittäin mielellään. Tämä on edennyt koko ajan. Meidän viestintäpäällikkö Reetta Haatamäki on sparrannut WIFTin tekijöitä hyvin paljon, ja se on ollut niin kuin hyvä yhteistyö. Ja samalla niin kuin kaikessa työssä, niin kuin se alkaa, niin sitten huomataan muita tarpeita, ja tämä on hienolla tavalla laajentunut pelkästä sukupuolten välisestä tasa-arvosta sitten noin moninaisuuteen, vastuullisuuteen ja niin edelleen. Eli tämä työkalu on paljon käyttökelpoisempi nyt kuin ehkä silloin 2021 kuviteltiin, kun ensimmäinen rahoitus tälle annettiin. Mutta eipä tässä enempää, että tervetuloa kaikille. Hei ja tervetuloa myös WIFTin puolesta kaikille tänne. Mä oon Reetta Rantaa, WIFTin tuore toiminnanjohtaja. Aloitin tuossa tammikuussa ja ennen kuin päästään Eeva-Sofian ja tasa-arvotyökalun lauteille, niin tehdään semmoinen pieni historiakatsaus, miten tasa-arvo ja yhdenvertaisuus on Suomessa kehittynyt. Kelataan ensin ajassa 150 vuotta taaksepäin. Silloin isoäitini isoäiti, Maria Alaranta, täytti 25 vuotta. Hän edusti ensimmäistä sukupolvea naisia Suomessa, jotka olivat täysvaltaisia myös naimattomina. Tosin heillä ei ollut vielä äänioikeutta, eivätkä he saaneet muun muassa opiskella yliopistossa. Ja jos he olivat naimisissa, he olivat edelleen miehensä holhouksen alaisiaan aina vuoteen 1930 asti. Kun taas isoäitini äiti, Emilia Ranta, palasi vuosisadan alussa Amerikasta, jonne oli lähtenyt etsimään parempaa elämää. Palasi hän Suomeen, jossa naiset olivat ensimmäisenä maailmassa saaneet täydet poliittiset oikeudet vuonna 1906. Ja hyvä, että palasi, sillä Jenkeissä naisten piti odottaa tätä äänioikeutta vielä 1920-luvulle asti. Myös ensimmäinen naisministeri Miina Sillanpää astui virkaansa 20-luvulla. Kun taas mummoni Fanni Matilda oli perheen perustamisiässä 30-luvulla, ulkopuolista apua ei juurikaan ollut tarjolla. Sotavuodet olivat edessä ja perheen lisäksi monet yhteiskunnan toiminnot olivat naisten varassa miesten ollessa rintamalla. Mutta 40- ja 50-luvulla alkoi taas tapahtua. Lait kouluruokailusta sekä äitiys- ja lastenneuvoloista vahvistettiin, äitiyspakkaus otettiin käyttöön, päiväkodit yleistyivät ja 60-luvulle tultaessa jo kaikista naisista puolet oli töissä kodin ulkopuolella. Kun äitini Terttu Tellervä vuonna 1972 nai isäni, piti hänen lain mukaan ottaa vielä miehen nimi. Uusi nimilaki 80-luvulla kumosi tämän hassun ja lyhyeksi jääneen lain. Se oli siis Suomen laissa vain noin 50 vuotta voimassa. 70-luvulla abortti sallittiin myös sosiaalisin syin, ihmissuhde- ja sukupuolikasvatus otettiin peruskoulun opetussuunnitelmaan ja ehkäisypalvelut turvattiin lailla. SETA perustettiin ja homoseksuaaliset teot eivät enää olleet rikoksia. Ja vaikka Yhdysvallat tulee naisten aseman suhteen monissa asioissa Suomen perässä, alkoi Hollywoodissa liikehdintä naisten oikeuksien elokuvabisneksessä. Ja ensimmäinen Women in Film perustettiin Los Angelesissa vuonna 1973.
80-luvulla, nyt meidän noin 50-pisten lapsuudessa ja nuoruudessa, otettiin taas isoja askeleita tasa-arvon eteen. Suomeen saatiin ensimmäinen tasa-arvo-ohjelma ja Suomi vahvisti YK:n kaikenlaisen naisten syrjinnän kieltävän yleissopimuksen. Tasa-arvolaki tuli voimaan ja kielsi syrjinnän sukupuolen perusteella. Myös ensimmäiset naispapit vihittiin. 90-luvulta alkaen saimme useita poliittisia esikuvia. Elisabeth Rehnistä tuli Suomen ja koko maailman ensimmäinen naispuolinen puolustusministeri vuonna 1990. Ja Suomi sai ensimmäisen naispresidentin, kun Tarja Halonen valittiin tehtävään vuonna 2000. 3 vuoden päästä Anneli Jäätteenmäestä tuli ensimmäinen naispääministeri. Ja 2000-luvun alkupuolella rekisteröity parisuhde mahdollistui ja isäkuukausi lisättiin perhevapaisiin. Ja sitten 10 vuotta sitten perustettiin WIFT Finland. Onnea! WIFT. Ja sen jälkeen onkin otettu merkittäviä askeleita myös yhdenvertaisuuden saralla, usein tosin kriisien saattelemana. 2017 tuli voimaan sukupuolineutraali avioliittolaki, Me Too-liike ravisteli ensin AV-alaa ja sitten koko maailmaa. Ja samana vuonna myös yhdistys- ja kulttuurimedia Ruskeat tytöt perustettiin. Vuonna 2019 Suomi nousi otsikoihin maailmalla. Uudessa hallituksessa oli 19 ministeriä, joista peräti 12 oli naisia. Hallitusta johti Sanna Marin, 34-vuotias nainen, Suomen nuorin koskaan virkaan asetettu pääministeri ja nuorin maailman istuvista pääministereistä. Tässä olikin sitten jo sulattelemista, etenkin medialla. Miten nuori nainen, joka elää nuoren naisen elämää, voi olla samaan aikaan valtion johtavassa asemassa ja olla vielä pätevä työssään? Ennenkuulumatonta. Maailmanlaajuiset Black Lives Matter suurmielenosoitukset rantautuivat Suomeen kesällä 2020 ja vuonna 2023 hyväksyttiin uusi translaki. No, nyt me eletään vuotta 2024. Mitä esitaistelijamme ovat siis saaneet aikaan muuta? Tänä päivänä Suomi on sukupuolten tasa-arvon edelläkävijä, tai yksi niistä. 4. paras maa olla nainen. Ja sukupuolen välinen tasa-arvo toteutuu Suomessa 3. parhaiten maailmassa. Suomalaisnaisten tasa-arvo työelämässä on maailman 3. paras, ja valta on jakautunut sukupuolille 4. tasa-arvoisimmin EU:ssa. Maailma ei kuitenkaan vielä valitettavasti ole valmis. Yksikään maa maailmassa ei ole saavuttanut täyttä sukupuolten välistä tasa-arvoa. Ja alle 1% maailman naisista ja tytöistä elää maassa, joissa naiset ovat voimaantuneita ja sukupuolten välinen kuilu on pieni. Ja me Suomessa ollaan onnekkaita, että me kuulutaan tuohon 1%, ja silti meilläkin on todella paljon vielä tehtävää. Tässä muutamia lukuja. Naisen euro on edelleen 84 senttiä. 88% naisista on kokenut elämänsä aikana seksuaalista häirintää. Ja 57% jonkinlaista fyysistä tai seksuaalista väkivaltaa. Samaa mieltä. Ei enää kun sinä olet meidän ikäinen, toivottavasti. Naisjohtajuus Suomessa on kasvavaan päin, varsinkin julkisella puolella. Kansanedustajista noin puolet, lähes puolet on naisia, ja kuntien ja kaupunkien johdossa heitä on vain 1/3. Ja sitten kun mennään sinne, missä isot rahat liikkuu, eli pörssiyrityksiin, niin pörssiyritysten toimitusjohtajia naisista on vain 9%, ja pörssiyrityksen hallituksissa istuu 33% naisia. Ja nämä on siis huippulukuja, koskaan ei ole ollut näin korkeita lukuja. Mutta me ei usein tulla ajatelleeksi, miten tuolla pörssiyrityksissä ja miten ne vaikuttaa, isot yritykset, yhteiskunnan kehitykseen. Ne voi vaikuttaa suuntaan tai toiseen. Ja yksi esimerkki on UNICEFin tuore tutkimus. Eli Suomen UNICEF selvitti, miten suomalaiset pörssiyritykset huomioivat lapsen oikeudet. Ja helmikuussa 2024 julkaistussa selvityksessä kävi ilmi, että vain 1/4 pörssiyrityksistä ei ymmärrä vaikutuksiaan
lapsiin tai huomioi lasten oikeuksia liiketoiminnassaan millään tavalla. Ja mietin, että olisiko tämä luku isompi, jos siellä olisi enemmän naisia siellä johdossa. Meidän yhteistyökumppani SES tekee erinomaista työtä tilastoidessaan sitä, miten valtion tuet jakaantuvat elokuvan ja TV:n tekijöille ja minkälaisia sisältöjä niillä saadaan. Ja vaikka kehitystä onkin tapahtunut viime vuosina, ei AV-alan tasa-arvo ole vielä näköpiirissä. Tässä on muutama ote juuri julkaistusta viime vuoden tilastoista. Vuonna 2023 miesohjaajien elokuville myönnetty kokonaisrahoitus oli merkittävästi suurempi, noin 54,5% enemmän kuin naisohjaajien elokuville myönnetty rahoitus. Naisohjaajien pitkiä fiktioita tuettiin huomattavasti vähemmän, vain 9 naisohjaajaa versus 14 miesohjaajaa sai tukea. Naistuottajien elokuvia päätyi ensi-iltaan huomattavasti vähemmän, noin 26%. Kotimaisten dokumenttien ensi-iltojen sukupuolijakaumo on hyvin miesvoittoinen. 73% SESin tukemista elokuvista on miesvoittoisia, muista kuin SESin rahoittamista 33%. Suurin osa alan johtavista työtehtävistä on miesvaltaisia. Ja mitä muiden vähemmistöjen näkyvyyteen tulee, miesohjaajien tuotannoissa vähemmistöjen näkyvyys on alhaisempi kuin naisohjaajien tuotannoissa, mikä tietysti vaikuttaa sitten myös välittömästi vähemmistöjen edustuksen ruudulla, jos miesten ohjaamia elokuvia rahoitetaan enemmän. Ja siitä varmaan keskustellaan tänään, miksi näin on ja mitkä kaikki syyt siihen vaikuttaa. No kauan meillä sitten menee, että saavutetaan se tasa-arvo. Me aloitettiin tämä alustus katsomalla 150 vuotta taaksepäin, ja nyt voimme kurkistaa 300 vuotta eteenpäin. Tämä on aika lohduton luku, jos YK:n pääsihteerin arvio tilanteesta pitää paikkansa, että sukupuolten välinen tasa-arvo toteutuu nykyvaihdilla 300 vuoden päästä. Toivottavasti tämä saadaan vähän kiihdytettyä tätä kehitystä, ja varsinkin Suomessa ollaan edelläkävijöitä siinä, että tämä tapahtuisi mieluiten seuraavan sukupolven aikana. Mutta tämä pitää muistaa, että tasa-arvo ja yhdenvertaisuus ei ole jotain, mikä vaan tapahtuu, vaan jotain, mitä pitää aktiivisesti edistää. Ei ole myöskään itsestään selvää, että jo saavutetut oikeudet säilyisivät. Jos katsotaan nyt maailmaa, niin konservatiiviset ja äärioikeistolaiset arvot ja voimat niin Euroopassa, Yhdysvalloissa kuin muuallakin maailmassa nakertaa jo niitä oikeuksia, mitä naisille on saatu aikaan. Ja syrjintä ja rasismi nostaa päätään myös Suomessa. Se, mitä tapahtuu media-alalla, heijastaa yhteiskuntaa. Mutta samaan aikaan meillä media-alan ammattilaisina ja päättäjinä on valta ja vastuu tehdä joka päivä tietoisia päätöksiä siitä, että tasa-arvo ja yhdenvertaisuus toteutuisi niin kameran edessä kuin sen takanakin. Joo, ja ehkä jonain päivänä suomenkielinen Wikipedia-sivu elokuvaohjaajasta esimerkiksi voisi tunnustaa jonkin suomalaisen naisen myös merkittäväksi elokuvaohjaajaksi. Tämä screenshotti on tältä aamulta. Kuukausi sitten tällä sivulla ei ollut yhtään naisen nimeä, mutta joku feministi on käynyt sinne nyt lisäämässä Barbien ohjaajan Gretan tonne kansainvälisten ohjaajien listalle. Mutta esimerkiksi tämän vuoden katsotuimman elokuvan Myrskyluodon Maijan ohjaaja Tiina Lymi ei löydy listalta, eikä löydy mikään muukaan merkittävä suomalainen naisohjaaja. Ja tämä on nyt se, mihin me halutaan WIFTissä myös puuttua. Eli meillä on syksyllä koulutuksia tulossa, ja me siis tilastoidaan, me tehdään työkaluja, me koulutetaan, me tiedotetaan niistä epäkohdista ja niistä parannuksista, mitä tällä alalla tapahtuu. Ja tässä on kooste syksyn koulutuksista tosissaan, että opetetaan naisia ja muitakin päivittämään Wikipediaa niin, että siellä näkyy myös muiden kuin miesten sisällöt, koska suurin osa Wikipedian päivittäjistä on miehiä ja heitä ei välttämättä kiinnosta niin paljon ne naisten nimet tai sisällöt. Eeva-Sofia tulee kouluttamaan tasa-arvotyökalua ja meille tulee myös näitä muita
koulutuksia, joten jos ette ole vielä jäseniä, niin kipinkapin vif.fi-sivulle liittykää meidän jäseneksi tai liittykää meidän sähköpostilistalle, niin saatte ensimmäisenä tietoa sitten näistä syksyn koulutuksista ja muutenkin tästä meidän toiminnasta. Ja nyt on vuorossa sitten itse tasa-arvotyökalun esittely, ja sen tulee meille pitämään WIFT Finlandin juristi, supernainen Eeva-Sofia Anttonen. Tervetuloa. Kiitoksia. Yes, kiitoksia paljon. Paljon, Reetta. Ai, että tätä päivää on odotettu. Vähän jänskättää. Tuossa puhuttiin Reetan kanssa, että tämä on vähän niin kuin synnyttäisi lapsen, ja niissä on monta yhtäläisyystä mun esikoisen ja tämän kanssa, koska silloin mä esikoisen synnärillä, kun sinne päädyin, niin 6 tuntia ajattelin, ja hallitukselle taisin 2020 sanoa, että 6 kuukautta, 3,5 vuorokautta, 3,5 vuotta myöhemmin sitten ollaan tässä. Mutta puolustukseksi niin molemmissa näissä, niin, vaikka olen jäävi, niin voin todeta, että on kyllä parempia kuin mitä uskalsin odottaa. Kuten Lasse sanoi tässä aikaisemmin, niin tämä on tosiaan vähän laajentunut ja hyvä niin. Mutta se mikä on ero näissä 2 projektissa, siellä synnärissä ponnistelin yksin jotain paijailuja ja suoneen sain apua, mutta tämä on ollut tiimityötä ja aivan uskomatonta sellaista. Täällä on ihana nähdä tuttuja, myös huono omatunto, koska olisi paljon paremmin voinut vielä tehdä sitä yhteistyötä, mutta resurssit oli rajallisia. Mutta on ollut aivan uskomaton tämä 3,5 vuotta tutustua alaan. Mähän olen itse, niin kuin tuossa ja sanottiin, niin juristi, eli en ole AV-alalta, en ole edes mitenkään kauhean valveutunut elokuvakatsoja tai TV-sarjan katsoja, pakko sanoa, mutta siis kuluttaja toki, ja kiinnostunut aiheesta, niin on päässyt sukeltamaan tähän ja tutustuu ihaniin ihmisiin, ja AV-alallahan on paljon myös intoa ja kiinnostusta tässä, eli tosiaan itse on enemmän työoikeus, työturvallisuus ja sitten ihan prosessioikeutta ja muuta juridiikkaa puuhastellut, mutta nyt on ollut syvä sukellus tähän ja toki tasa-arvokysymyksiä aiemminkin. Ja sitten niin, mä sanoin jo, että mä täällä heilun aina, mutta tämän mä tarviin mukaan. Eli tosiaan kun mä aloitin tässä, mä sain kunnian olla WIFTin ensimmäinen toiminnanjohtaja, niin kävin sitten pähkäilemään juristina, että WIFTin tavoitehan on aina ollut ja sama, että miten me voidaan auttaa alaa kehittymään. Ja sitähän toki niin kuin fokuksena siinä, että niin kauan kun on syrjiviä rakenteita alalle, niin sehän tarkoittaa myös se, että siinä tapauksessahan välttämättä se paras tekijä ei pääse sinne. Eli jos on jotain esteitä sille, että sukupuolella tai ihonvärillä tai vammalla tai jollain muulla on tällaisia syrjiviä rakenteita alalla, kuten yhteiskunnassa laajemminkin, niin sehän tarkoittaa, että me ei voida todeta, että onko se paras tekijä oikeasti saanut ne rahoitukset tai päässyt sinne ensi-iltaan ja niin poispäin. Eli me haluttiin niin kuin auttaa, ja tämän projektin tavoitekin on auttaa alan toimijoita tekemään laadukkaampia tuotantoja, ja ennen kaikkea sitten noudattamaan lakia, koska mä tosiaan juristina toki sitä pykälien kautta työskentelen. Eli syrjinnän ehkäisyä ja sitten myös tämä velvollisuus edistää sukupuolten välistä tasa-arvoa ja erityisesti naisten asemaa työelämässä. Ja tämä naisten asemaa työelämässä, niin se ei ole mikään mun keksintö tai WIFTin ajama, vaan se on tosiaan ihan mainittu siinä tasa-arvolain pykälässä, että sen lain tehtävä on. Ja tässä tosiaan on se, että 80-luvusta lähtien tiedetään, että edelleen on sitä haasteita erityisesti työelämän puolella. Ja sitten myös tämä yhdenvertaisuus, eli myös muut syrjintäperusteet huomioiden. Mun oli pakko tähän myös laittaa rikoslaki, eli tämä tosiaan ei ole. Jos te ette muista yhtään mitään muuta tältä päivältä, niin tämä ei tosiaan ole mikään WIFTin tai mielipidekysymys, vaan tämä on se keskeinen ihmisoikeuden peruste, joka on viety ihan rikoslakiin. Siitä voi ihan tuomita 6 kuukaudeksi
vankeutta. Mutta toki joku voi siinä sanoa, että no onko tällaista käytännössä? No ei, mutta se ei ole se pääpointti. Kyllähän niitä lakia ja rikoksia tehdään ilman, että tuomitaan. Mutta tosiaan, eli kyse on sitten ihan tästä lainsäädännöstä, mihin tämä työkalu tosiaan perustuu. Tasa-arvolaissa on tosiaan viranomaisilla on tämä velvollisuus edistää tasa-arvoa, mutta myös siis ihan jokaisella työnantajalla, ja meillä on tosiaan tämä tasa-arvolaki, joka on naisten ja miesten välistä, mutta sitten tämä yhdenvertaisuuslaki sitten muissa. Eli tavallaan myös se, että se työnantaja ei ole mikään kauhean ja tee sitä vapaaehtoisesti, vaan se ihan oikeasti vaan noudattaa sitä nykyistä lakia. Ja siinä tosiaan ollaan haluttu tämän projektin aikana auttaa AV-alan toimijoita, koska me tosiaan tiedetään, miten kiire ja alalla on ja vähäiset resurssit ja niin poispäin. Eli lakikin lähtee siitä, että pitää huomioida resurssit. Eli tavallaan se on aivan eri asia, mitä voidaan vaatia ihan lain mukaan myös Yleltä esimerkiksi isona työnantajana versus esimerkiksi joku pieni tuotantoyhtiö. Eli tavallaan tuossa on nämä, ja siinähän mä kävin sitten miettimään juristina, että nyt pitää vaan kehittää niin pirun hyvä työkalu kaikille saavutettavaksi, että kukaan ei enää voi vedota siihen AV-alalla, että no kun mä en tiedä, miten mä voin edistää tasa-arvoa tai yhdenvertaisuutta. Niin tämä on niinku se juju. Eli tahtoahan riittää ja porkkanat on hyviä, koska mitä tasa-arvoisempi ja yhdenvertaisuus on, niin myös se lopputulos on parempi, mutta sitten tosiaan ihan laissa, jos on alalla sellainen työkalu, eli ei välttämättä, että on ihan pakko. Projektin alussa ei ollut tarkoitus, että olisi kaikkien ihan pakko, mutta se nyt on se, yritetään tänään pedata, että olisi myös pakko käyttää työkalua, mutta tavallaan tarkoitus on se, että jos on jotain hyvää resursseja käytettävissä, niin sitä pitää käyttää tai kehittää joku oma. Tämä on niin kuin ollut se projektin lähtökohta koko ajan. Ja sitten itse siihen, että mikä tämä nyt onkaan tämä AV-alan tasa-arvotyökalu. Sillä voidaan siis tehdä tuotantokohtaisia tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelmia. Eli kun mä aloitin tämän projektin, tai me aloitettiin tämä projekti silloin se 3,5 vuotta sitten, niin mäkin hyvin nopeasti huomasin, että tosiaan on pieniä tekijöitä, on freelancereita, on lyhyitä työpätkiä ja niin poispäin. Eli laissahan on esimerkiksi se, että yli 30 työntekijää työllistävää, niin pitää tehdä tämä vakituisesti työllistävää, pitää tehdä työpaikkakohtainen tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelma, mutta sehän ei ole kovin toimiva tällä alalla. Joten aika nopeasti sitten todettiin, että tällainen tuotantokohtainen tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelma voisi olla se avain niin kuin siihen, että kun tehdään leffaa, televisiosarjaa tai muuta, niin sitten tavallaan mietitään sen tietyn leffan ja projektin kohtaisesti niin kuin sitä suunnitelmaa. Ja se on siis jaettu nyt tämä työkalu silleen, että siinä on tosiaan tämä kehittely- ja käsikirjoitusvaihe, tuotantovaihe ja sitten tämä niin kuin tiedottaminen ja sitoumukset ja seuranta. Se, mikä, eli tämä kehittely ja käsikirjoitus käytännössä tarkoittaa sitä, että se on sitä sisältöä tarkemmin. Ja siinä, kuten koko työkalussa, niin tässä ei pyritä rajaamaan tai jotain niin kuin liikaa ohjaamaan, vaan tämän on tarkoitus auttaa tosiaan tekijöitä ja työkalun käyttäjiä. Ja tässä sen takia siinä alussa vähän reflektoidaan esimerkiksi niin kuin tekijöiden tai erityisesti johtoasemassa olevien niin kuin osaamista. Puhun siis nyt tässä puhtaasti yhdenvertaisuus-tasa-arvon näkökulmasta siitä osaamista. Sitten mietitään sitä, että kelle sitä leffaa oikeasti tehdään. Että kyllähän me tiedetään, että pääasiassa, tietenkin kaikki te siellä sanotte, että ihan kaikille, me halutaan, että kaikki katsoo sitä meidän leffaa, mutta niin kuin lähtökohtaisesti joku niin kuin sellainen spesifi kohderyhmä, että onko siinä huomioitu esimerkiksi vammaiset katsojat erityisesti, tai kiinnostaako se vanhempia naisia, vai mikä on se niin kuin ensisijainen kohderyhmä. Sitten sitä, että kenestä tarina kertoo, aika paljon on, kun on leffoja ja muutenkin, niin me tiedetään, että aika paljon se on se valkoinen heteropari,
miehet pääosassa useimmiten silleen tilastollisesti ihan, niin tavallaan, että sitä vähän reflektoidaan, että onko siinä, pääseekö vähemmistöt esimerkiksi, tehdäänkö heistä leffoja, ja ennen kaikkea sitten, että jos tehdään jostain leffoja, niin kenen kautta, kuka on se kertoja? Eli tehdäänkö me sellaista, että me tehdään nyt saamelaisista, mutta meidän siinä koko tiimissä on Kehä kolmosen sisäpuolella olevat ainoastaan. Ja tavallaan, että sitä pystytään myös katsoa. Eli ketkä pääsee, kenestä kerrotaan, ja sitten myös näistä roolihahmoista, että miten ne on kuvattu, että onko siellä moninaista vai ei. Ja näissähän on sitten se juju, eli mulla ei nyt ole sitä lakipykälää tässä esillä, koska mä ajattelin, että ei ihan kauheasti pykäliä, niin se, että esimerkiksi näyttelijöitähän ei myöskään saa syrjiä, mutta jälleen kerran siinä on kyllä sellainen, että jos on perusteltu syy huomioida näitä sukupuolta tai näitä syrjintäperusteita, niin se on fine. Eli me voidaan tehdä jatkossakin elokuva esimerkiksi Sanna Marinista niin, että yksi tavoite on, että pitää näyttää valkoiselta tietynikäiseltä naiselta. Mutta siinä pitää olla joku peruste sille. Ja tämä työkalu auttaa tässä pohdinnassa, että noudatetaanko me sitä lakia. Eli jälleen kerran me ei haluta rajoittaa teidän taiteen vapautta tai liiketoiminnan vapautta tai mitään muutakaan, vaan että noudatetaan sitä lakia ja tosiaan perustellaan nämä asiat jos tällaisia esim. Rekrytoinnissa huomioidaan näyttelijöiden kannalta. Sitten siinä on myös sensitiivisiä kohtauksia, kuten intiimikohtaukset ja väkivaltakohtaukset, jossa on myös tällaisia tasa-arvoon ja erityisesti myös yhdenvertaisuuteen liittyviä näkökulmia, että kuka on uhrina, minkälaisessa roolissa mikäkin tietty vähemmistö osoitetaan, tai se roolihahmo rakennetaan. Sitten toinen vaihto on sitten tätä konkreettista tuotannon aikaa, eli siinä puhutaan sitten juridisin termein niin työoikeudellisista työturvallisuuteen liittyvistä asioista, eli just edelleen se 84 senttiä. Mä peräänkuulutan tätä eturiviä, että kaikkien pitäisi vaatia, jotka rahoittaa, että sen euro olisi myös se euro teidän rahoittamissa, varsinkin julkista rahoittajia, mutta myös yksityisten, että tavallaan vaaditaan palkkakartoitusta YM, vaikka se ei muuten lain mukaan vaadi. Siinähän vastuullinen yritys esimerkiksi huomioi nämä asiat alihankinnoissaan ja rahoituksissaan. Ja tietenkin työturvallisuus, mikä on keskeinen. Ja sitten, koska juristina mä uskon porkkanoihin ja puheeseen, mutta sitten siinä on myös sitten näitä konkreettisia menetelmiä sitten, ohjeistuksia, että miten toimitaan ja tällaisia vinkkejä. Pääasiassahan nämä tietenkin mä en ole pyrkinyt millään tavalla keksimään pyörää uudestaan, vaan AV-alallahan on ollut erittäin hyviä ohjeistuksia, että tavallaan viitataan erilaisiin ohjeistuksiin ja muihin työkaluihin. Eli tämän työkalun tavallaan idea on sä saat sieltä tulostettua sen sun projektikohtaisen, tuotantokohtaisen tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelman, mutta siinä on myös tarkoituksena, että se herättää pohtimaan, että miten muuten voisi toimia ja mitä se laki sanoo, mitä voisi huomioida. Niin se on tavallaan se tämän työkalun pointti ja miten se on. Ja tosiaan, jos te haluatte, niin nyt jos teillä on tylsää siellä, niin saatte vapaasti ottaa kännykät esiin, koska se löytyy sieltä wift.fi kautta tasa-arvotyökalu. Niin käykää ihan vaan siellä vilkaisemassa tai sitten somettaakin saa hashtag tasa-arvotyökalu, että tämä tieto laajenee, en loukkaannu, jos siellä kaivelette kännyköitä esiin. Yes. Ja koska vaikka tämä ensimmäinen vauva nyt on maailmalla, tai versio tästä, niin tämä työhän edelleen jatkuu, kiitos Sessin ja monen muunkin. Eli tuossa just puhuttiin, että on näitä koulutuksia, mutta toinen on sitten, että on toi tilastointipalvelu, eli tavallaan halutaan kerätä sitä tilastointia. Eli kun katsotaan jälleen kerran lainsäädäntöä, mitä
kun mietitään tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuden edistämistä, niin siinä keskeinen asia on tehdä sitä niin kuin tilannearviota, että mikä se nykytilanne on ja sitten myös kun tekee niitä toimenpiteitä, niin mikä auttaa, mikä ei auta. Eli saadaan tehtyä niin kuin niitä järkeviä toimenpiteitä, että päästään siihen tasa-arvoiseen ja yhdenvertaiseen työpaikkaan tai AV-alaan tai rahoittajat niin kuin omassa toiminnassaan saa sitä dataa. Eli tämä se Next Step Upin kanssa muun muassa tehdään tiivistä yhteistyötä tämän kanssa. Eli tosiaan pointtina se on, että tästä työkalusta lähtee näitä tekoja, mitä voi tehdä, niin niitä käydään tilastoimaan ja seuraamaan. Ja sitten ennen kaikkea sit siellä on myös näitä diversiteetin sisällöstä, että miten se kehittyy, eli näiden roolihahmojen sisällöt. Ja sitten tulee olemaan myös, pidetään tärkeänä sitä, että kehitetään tällainen niin kuin, anonyymi kysely, koska meidän lainsäädäntö on vähän haastava siitä näkökulmasta, että ei pysty kauheasti tilastoimaan, niin kuin esimerkiksi ulkomailla halutaan listoja, missä tilastoidaan sukupuolta ja vähemmistöön liittyvää ja niin poispäin. Niin Suomessa meillä sitä mahdollista ei ole sitä mahdollisuutta, niin tosiaan se on se sama steppi, mitä tällaista kokonaisuutta. Mutta se on sitten oma pitkä puheenvuoro sekin, ja se sitten jossain muussa vaiheessa avaa, mutta enemmän niin kuin tiedoksi tässä vaiheessa. Ja tosiaan mä tuossa alussa jo kiitinkin, että tämä on ollut ihan uskomattoman ihanaa. Täällä on ollut niin paljon vapaaehtoisia ja mulla on maailman surkein nimimuisti, niin mä en edes yritä sanoa kenenkään nimeä, mutta te kaikki tiedätte joilta olen saanut apua ja haastatteluissa tai muissa muodoissa. Sessi meidän päärahoittajana tietenkin. Opetus- ja kulttuuriministeriöstä ollaan saatu tosi paljon hyvää tukea. Toivottavasti mä en kerran nähdä, että onko täällä nyt edustusta, mutta voisi sille, jes, ihanaa siellä huonolla näöllä, niin kiitokset sinnekin, tosi ihanaa yhteistyötä. Ja sitten tietenkin, niin tämähän ei olisi mahdollista ilman M-Filesia, eli he on lähtenyt mukaan tähän. Ehkä jo ensimmäisen kerran 4 vuotta sitten mietin, että haluan jonkun tämän tyyppisen työkalun rakentaa, niin lähti silloinen Ment mukaan, eli se on tämä alusta, joka meille on tarjottu ilmaisiksi, jolle tämä on rakennettu. Eli täällä on Milja siellä, eli sillä pystyy tekemään paljon muuta, muun muassa sopimuksien hallintaa ja kaikkea tällaista, aivan loistava työkalu, niin vinkki siitä, että hän on täällä, niin häneltä voi sitten kysellä lisää, jos haluaa ottaa tätä laajemminkin käyttöön. Mutta nyt mä oon varmaan jo ylittänyt mun ajan, pahoittelut siitä, eli kysymyksiä sovittiin, että lopussa voi asettaa myös mulle sitten kysymyksiä tähän liittyen, että otetaan se paneeli tässä, eikä vaan. Kiitoksia. Joo, seuraavaksi meillä on tosissaan rahoittajat vuorossa. Me ollaan pidetty WIFTin kanssa erilaisia paneelikeskusteluja ympäri Suomen erilaisissa tapahtumissa. Ollaan puhuttu sisällöistä, ollaan puhuttu diversiteetistä. Tänään on ensimmäistä kertaa rahoittajat vuorossa, niin tosi mielenkiintoista kuulla taas tästä näkökulmasta, miten tasa-arvo ja yhdenvertaisuus otetaan huomioon. Ja paneelin vetäjänä täällä meillä on tänään professori Elina Knihtilä, joka on meidän WIFTin hallituksen puheenjohtaja. Toimiiko tämä? Tämä toimii nyt ainakin, ja onko siellä? On kaikilla mikrofoneja. Kerättäkää niitä sitten vähän. Meillä on... Tämä pitää, eikö on se päällä? Nonni, mahtavaa. Siis meillähän on ihan huikea paneeli täällä tänään. Mä oon ihan pöyristynyt, teitä on todella monta. Ja näin toki sen nimilistan, ja tämä kuvakin mulle lähetettiin etukäteen, että pitäisikö osaan tunnistaa. Poistua tästä jossain? Eikä kun tämä on ihan mahtavaa. Siis, ja ei ole all male panel tällä ei ole all male panel. Joo, että sinänsä myös ihanaa, kun ajatellaan, että tässä on ihmisiä, joilla on varmasti valtaa alalla, niin se ei ole all male panel ollenkaan. Mutta enpä olisi uskonut, kun 8 vuotta sitten aloitin hallituksen puheenjohtajana WIFTissä, että me ollaan nyt tässä, että tämä on itsellekin tosi tärkeä hetki. Ja se ajatus meillä hallitustyössä on aina ollut se, että meidän täytyy tuottaa jotain konkretiaa siihen tasa-arvotyöhön, ja siihen Eeva-Sofia on tehnyt ihan mielettömän työn, ja se työ jatkuu siis vielä, niin kuin tuossa äsken oli puhettakin. Mutta
jotta me päästään tähän paneeliin ja kysymyksille jää varmasti aikaa, niin mä pyydän heti meidän kaikkia panelisteja, niin vaikka varmasti tiedätte toisenne ja iso osa täälläkin tietää ihmiset, mutta olisi hyvä käydä semmoinen esittelykierros, että missä tehtävässä täällä olette nyt, tai tavallaan kuka olette, mikä on tehtävän kuvanne, missä toimitte, ja ennen kaikkea, miten tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuskysymykset liittyy teidän mielestä teidän niin kuin, toimeenne? Haluatko Roosa aloittaa? Mä voin aloittaa, hei, ja kiva, kun olette täällä näin monilukuisena paikalla. Mun nimi on Roosa Toivonen, mun hieno titteli on tällä hetkellä Head of International. Mä toimin tuolla Finnish Impact Film Fundissa, joka on kylläkin tämmöinen niin kuin private equity-rahasto, mutta joka kartoittaa myös vaikuttavuusasioita. Eli siinä mielessä tämä kiinnostaa meitä hyvinkin paljon ja me tilastoidaan kaikessa meidän sijoittamisessa myös sekä tasa-arvo että representaatio ja muita kysymyksiä myös. Ja niin, tämä liittyy tosi olennaisesti ja olisi kiva, että ei tarvitsisi odottaa 300 vuotta, vaan olisi tosi hienoa, että nämä rakenteet, jotka ei välttämättä aina tue sen tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden toteutumista, niin saataisiin niin kuin mahdollisimman paljon purettua sellaiseksi, että olisimme täällä tasa-arvoisina paikalla. Nyt tietysti tässä paneelissa olemme. Haluan heti kysyä lyhyen kysymyksen. Kuinka pitkältä ajalta teillä on tilastointitietoa? Tämä rahasto on toiminut vuodesta 2021, eli siitä lähtien ollaan sitä tilastoitu, mutta mä voin palata vielä tähän, mutta mikä on mun mielestä tosi mielenkiintoista on esimerkiksi se, että siinähän kun katsotaan vaikka niin kuin rahoitusta hakevien ihmisten tai niiden hankkeiden ohjaajien ja muiden käsikirjoittajien ja muiden päätekijöiden uraa, niin naisten urapolkuhan on tosi erilainen kuin miesten usein, johtuen muun muassa perheestä ja erilaisten asioiden kantamisesta. Eli tavallaan tollainenkin asia on hyvä tuoda esille, kun tarkastellaan vaikka niin kuin track recordia tietyn ikäisille ihmisille. Kiitos. Joo, huomenta kaikille. Mä oon Timo Argilander, IPRVC-rahastoyhtiön toimitusjohtaja. Me tehdään elokuva, TV-rahoittamista, sijoittamista kansainvälisesti, ja meidän päätoimintamalli on se, että meillä on isoja kumppaneita, tyyliin A24 tai Exuitset Films ja niin edelleen, kenen niin kuin slateille me tuodaan rahoitusta. Tämän päivän teema, tavallaan haluaisin ajatella, että tämä on tämmöinen kuin no-braineri, että niin kuin, tai myös Elinan kysymys, tämä on niin kuin tyhmä kysymys, että toivottavasti tarvitsisi esittää, mä tiedän, että se tarvitsee esittää, siksi me ollaan täällä, että niin kuin, se miten me tehdään, niin me ei niin kuin nähdä niin kuin mitään sellaisia kynnyksiä tai tällaisia niin kuin ongelmia, voidaan palata tuohon dataan, mikä meillä on, mutta lähtökohtaisesti se, että mehän tietysti, niin kuin tuossa jo kuultiin halusi hyvä pointti, että mehän halutaan, että meidän rahoittamat sisällöt leviää niin kuin laajoille yleisöille, niin ollaan nyt idiootteja, jos me ei niin kuin hyödynnetä laajoja niin kuin ihmisryhmiä näiden sisältöjen tekemiseen. Tämä on niin kuin tämmöinen no-brainer numero 1. Ja tavallaan no-brainer numero 2 on tietysti se, että niin kuin tietyissä ryhmissä, erityisesti niin kuin käsikirjoittamisen kohdalla, on kuitenkin niin kuin tietyistä kärkinimistä pulaa, niin edelleen me ollaan ihan idiootteja, jos me niin kuin rajoitutaan, että katsotaan vaan niin kuin valkoisia miehiä, sitten, jotka niitä on tehneet ennenkin. Tässä ei tavallaan niin kuin sijoittajan näkökulmasta niin kuin hyvin selkeä ajattelu. Voin palata tuohon meidän toimiin vielä myöhemmin. Hei, pakko sanoa tässä vielä, niin päivän hauska uutinen oli tuossa Hesarista luin, mä en tiennytkään, että meidän uuden rahaston niin ensimmäinen case, joka tulee ulos, eli Love Lies Bleeding, tulee myös Suomeen pieneen teatteriin, ja kyllä ainakin Orionissa Rivierassa näkyy, että käykää katsoa, että siinä Rose Glassin hyvä ohjaus ja Kristen Stewart tekee hienon roolin. Huomenta. Mä oon Ani Korpela ja toimin sisältöjohtajana Elisalla. Ja ehkä niin kuin mä ajattelen, että eniten mä voin itse vaikuttaa tasa-arvon toteutumiseen alkuperäissarjojen tilaajana ja toki sitten niin kuin omissa rekrytoinneissani, minkälaisen tiimin mä palkkaan, joka sitten niitä valintoja tekee, minkälaisia sarjoja me tilataan. Ja ehkä niin kuin 2 pointtia musta että no miksi me olemme niin idiootteja. Ja tämä on niin kuin kysymys, mitä mä oon itse miettinyt tosi paljon. Ja toi Reetan alustus oli musta niin kuin ihan fantastinen. Ja me nähdään sitä kautta, että meidän
rakenteet on tosi hyvät. Meidän pitäisi pystyä parempaan niillä rakenteilla, jotka meillä on. Ja jostain syystä Suomessa tasa-arvo ei ole koskaan implementoitunut, että se ei niin kuin mene käytäntöön. Ja se on minusta niin kuin aina ollut tosi mielenkiintoinen kysymys, että miksi näin on. Ja mun silmiin sattui semmoinen artikkeli, missä tavallaan yhdeksi syyksi sanottiin se, että feminismi ei ole koskaan oikein rantautunut Suomeen. Ja sehän on totta. Meidän on tosi vaikea puhua tasa-arvosta verrattuna moneen muuhun maahan. Mutta mistä se sitten johtuu, niin siihen on varmasti monia syitä. Mutta minusta on hyvä tiedostaa, että me ollaan tietyllä tavalla semmoinen tasa-arvon illuusiomaa. Se ei ole ihan totta, mitä me esimerkiksi minkälaista tarinaa me kerrotaan Suomesta muualla maassa. Ja se on niin kuin tavallaan, että me ei itse mentäisi siihen illuusioon, vaan me yritettäisiin tehdä siitä totta. Ja ehkä siirrän puheenvuoron tässä vaiheessa hyvin puhuttu, Ani ja Malja, kaikille, jotka on osallistunut tähän työhön, ja onnittelut siitä, että tosi tärkeää. Olen siis Katja Santala, Warner Brothers Discoveryn sisältöjohtaja. Tuolla on monimutkainen kansainvälinen titteli, mutta voidaan mennä sisältöjohtajalla, eli vastaan Suomessa kotimaisen sisällön hankinnasta. Ja mun pakko vielä tuohon Reetta, tuohon sun historiikkiin lisätä semmoinen hauska, kun sattui tulemaan vastaan, että 100 vuotta sitten vielä ajateltiin, että naisten ei kannata ajatella, koska veri siirtyy kohdusta päähän ja kohtu surkastuu siinä ajatellessa, että ei suositella. Joo, se on paha. Mutta olen tosiaan töissä tämmöisessä suuressa kansainvälisessä mediayhtiössä, ja voi sanoa, että resurssit mainittiin tässä muutaman kerran, että meillä on kyllä niin kuin resursseja. Että meillä on paljon työkaluja, prosesseja, perehdytystä, koulutusta, komiteoita, jotka tarkkailee tällaisia asioita. Että se on hirveän hienoa, koska ne on oltava. Se ei niin kuin tule tavallaan vaan sillä lailla, että, koska ne asiat unohtuu. Jos ei sieltä pamahda sähköpostia, että no niin, on aika taas kerrata nämä asiat. Ja trackataan myös tätä diversiteettiä. Toki se on vapaaehtoista vastata niihin, mutta sitä suositellaan ja kannustetaan, jotta voidaan oikeasti tilastoida, että minkälaista porukkaa meillä on esimerkiksi töissä. Ja sitten tietysti nämä mallit on hirmu tärkeitä, että mä koen, että tämä on luonnollisestikin, koska toimitaan niin monissa maissa ja monia eri uskontoja ja seksuaalisia vähemmistöjä, miehiä ja naisia, niin sitä diversiteettiä on paljon. Et esimerkiksi Tukholman toimistolla on tämmöinen rukous- ja meditointihuone, koska siellä työskentelee niin paljon muslimeita. Mutta myös se esimerkki, että meidän Nordic-toimitusjohtaja Kristiina Sulebak, nainen, ja mun oma esimies, Nordic-sisältöjohtaja Bill Brandstrup, nainen. Että nämä on ollut niin kuin oman uran varrella tosi tärkeitä nähdä myös niitä esimerkkejä. Nyt siirrän kapulan seuraavalle. Kiitos. Olen Hanna Kortti MTVltä, vastaan MTVn kotimaisen viihteen ja draaman hankinnasta ja siitä ohjelmistokokonaisuudesta. Jos ajatellaan Maikkarilla, Maikkari on Suomessa valtavan suuri taho, valtavan suuri sisältötalo, valtavan suuri mielipidevaikuttaja. Kyllä me koetaan isoa vastuuta meidän sisällöistä. Me tehdään suurelle yleisölle sisältöjä. Me ollaan massamedia, meidän täytyy ottaa huomioon se suuri Suomessa oleva yleisö, mutta me myös ymmärretään sitä vastuuta, mitä meillä on. Meillä on ihan valtava mahdollisuus, paitsi että me halutaan olla ihmisten sykkeellä ja siinä pulssilla, että mitä suomalaiset haluaa katsoa, niin me tiedostetaan, kuinka paljon me pystytään vaikuttamaan myös asioihin. Me pystytään vaikuttamaan sillä, minkälaisia aihealueita me nostetaan puheenaiheeksi, minkälainen meidän uutisorganisaatio on, mitä nostetaan uutisissa, kelle annetaan asiantuntija-ääni, kenelle mitkä aiheet nostetaan, mitä valitaan castingissa, minkä tyyppisiä aiheita. Me ollaan mainosrahoitteinen, meidän täytyy huomioida meidän mainosasiakkaat, me ei niin kuin kaikessa voida lähteä sinne marginaaliin ja niissiin, mutta meillä on valtavasti niin kuin osa-alueita, joissa me voidaan tehdä myös sitä sellaista vaikuttavaa työtä. Ja kyllä mä ajattelen, niin kuin paitsi meidän talon sisällä on, ja toi Reetan mitä on tapahtunut naisten elämässä tässä yhteiskunnassa ylipäänsä, niin kyllä mä koen, että työelämässä, suomalaisessa yhteiskunnassa, media-alalla ihan varmasti yritykset joutuu miettimään näitä aika paljon.
Meillä on kansainvälisen taustan yrityksiä, työprosesseihin kuuluu aika paljon sitä Katjankin mainitsemaa erilaista koulutusta, huolehditaan prosesseista. Kyllä se on lisääntynyt viime vuosina tosi paljon, se on todella hyvä asia, sitä vaatii meiltä niin jos ajatellaan, me halutaan toimia kuitenkin Suomen ykköstahojen kanssa, kun mietitään sitä luovaa osaamista, tekijöitä, mietitään meidän mainosasiakkaita. He on todella brand safety-ajattelua on valtavan paljon. Kyllä meidän kuluttajat, katsojat, kyllä meidän pitää todella monessa asiassa ottaa huomioon, ja se on tosi hyvä asia. Se tietoisuus on lisääntynyt tosi paljon. Että työtä on paljon, ja minusta noi olit jälleen niin kuin hyvällä tavalla havahduttavia nuo luvut tuossa. Ja meillä on varmasti asioita, jotka niin kuin painostaa meitä tekemään myös, ja se on hyvä asia. Mä luulen, että tällä alalla ei ole ketään, joka ei joudu näinä päivinä pysähtymään näiden asioiden eteen, ja tuotannoissa monessa prosessissa, monessa kohtaa tuotantoprosessia. Kyllä, hyvin puhuttu. Hei, mä oon Elina Pohjola, Yle Draaman elokuvatiimin vetäjä ja kotimaisen elokuvan tilaaja. Meidän tiimissämme siis emme tee mitään itse elokuvia, vaan ostamme oikeuksia kotimaisten indie-tuotantoyhtiöiden elokuviin. Ja meille se on tietenkin todella oleellinen kysymys. Tasa-arvokysymykset on niin kuin ehdottoman oleellisia joka päivä. Ja mahtavaa, että tämä työkalu on nyt täällä. Meillä on ollut ilo myös olla mukana sitä kehittämässä. Olemme todella iloisia tästä. Mietin itse tuota masentavaa 300 vuotta, mutta mietin myös sitä, että me voidaan kiihdyttää tahtia. Meillä on kaikki välineet ja meillä on niin kuin tahtotila ja tieto sen tahdin kiihdyttämiseen, koska mä katson 10 vuotta taaksepäin ja mietin, mitä kaikkea on tapahtunut siinä ajassa, kun se sykli on tiivistynyt, minkä Me Too aiheutti. Ja miten se näkyy meidän työssä koko ajan. Mä katsoin hetki, enkä todellakaan kerro nyt mikä elokuva se oli, mutta katsoin pari päivää sitten elokuvan vuodelta 2012. Ei kauhean vanha. Se oli ennen Me Tootä. Ja mä mietin, että ei ole totta. Miten siinä pääasiassa naiset kyselee isoin silmin miehiltä, että mutta mitä me nyt tehdään, mitä nyt pitäisi. Ja miten tämä on mennyt kaikki läpi. Ja ihan itsekin mietin, että miten eri katseella kaiken on antanut mennä läpi. Ja miten tarvitaan sellainen joku iso rakenteellinen ravistus, joka niin kuin herättää ihan siis minut myös, kaikki meistä, että ei, tämä ei niin kuin voi olla näin. Ja kun ajattelee, miten nopeasti asiat on muuttunut muutamassa vuodessa. Se elokuva, joka oli ihan, että tälleen me elokuvia tehdään, tällaisia tarinoita ne on 10 vuotta sitten. Ei ole enää tänä päivänä niin. Ne elokuvat on vanhentunut nopeasti jo meidän työssä, mitä näkee, että minkälaisia ja kenen tarinoita me saadaan. Me Too muutti myös sen. Nykyään me saadaan hyvin paljon enemmän naisten kirjoittamia tarinoita, naisten katseella kuin esimerkiksi 10 vuotta sitten tiedän kuinka paljon niitä silloin tarvittiin. Asiat ovat muuttuneet. Me ei ehkä saada pidettyä ihan tätä niin kuin samaa pikajuoksua yllä kaikkea 150 vuotta, mutta kyllä me voidaan tahtia kiristää, ettei me 300. Here. Joo, mä olin sanomassa samaa. Mä oon optimisti. Kun katsoo, miten nopeasti asiat on kuitenkin muuttunut, niin nehän vaan kiihtyy. Mä uskon siihen. Jopa AI voi auttaa, kuulkaa meitä tässä, vaikka ei ehkä ihan vielä tiedetä miten, mutta ne asiat, mistä me puhutaan, ne asiat, mitä me nostetaan, mitkä me koetaan tärkeiksi, niin nehän on ne, mitkä muuttuu. Mitä enemmän me puhutaan, mitä enemmän me tilastoidaan ja puhutaan luvuista ja näytetään, niin sen enemmän pystytään niihin vaikuttamaan. Siis Heidi, mä oon markkinointihörhö tässä paneelissa 4 Medialta. Mä oon myös sanomavastuullisuustyöryhmässä, jossa oli yksi kysymys, että miten voimme vaikuttaa, niin sitä kautta siihen, että miten me sanomalla toimimme, minkälaisia tekoja me teemme. Mä uskon tekoihin, puheen lisäksi, no puhekin on teko. Me on tosi paljon nimenomaan niin kiinnitetty, tämä on hyvä esimerkki siitä, me on alettu kiinnittää huomioon siihen, että mitä meidän työntekijät meiltä haluaa ja odottaa, se on aika hyvä driveri, mutta myös sitä, että minkälainen yhtiö me ollaan, minkälaisia arvoja me edustetaan ja miten se näkyy sitten arjessa.
Toimenpiteitä on tosiaan niin kuin lukuisia, niitä löytyy Sanoman vastuullisuusraportissa, en niitä käy, mutta mä oon hirveän ylpeä siitä, että on tartuttu myös niin kuin pieniltä tuntuviin asioihin, koska mä uskon myös niihin. Että on hyvä, että on isoja julistuksia, isoja tavoitteita, ja meilläkin on sellaisia. Sitten on se arjen tekeminen ja arjen valinnat, ja mun mielestä niihin me pystytään vaikuttamaan sen niin kuin tiedostamisen kautta. Itselläni on paljon ennakkoluuloja, joita olen kohdannut ja yrittänyt työstää, ja niitä on meistä jokaisella. Ja se on niin kuin yksi tärkeimpiä askelia, että me tajutaan, että missä kohtaa me itse ja niin kuin ryhmänä ja yhteisönä ollaan, ja sitten lähdetään muuttaa niitä asioita. Joo, Lasse Saarinen, tämän talon johtaja. Jos ajattelee, että me ollaan julkista rahaa jakava yhteisö täällä, niin se on aika itsestään selvää, että tasa-arvo ja yhdenvertaisuus on niin kuin keskiössä siinä, mitä me tehdään. Se on täysin luonnollinen juttu. Ja tietenkin myös ministeriö kannustaa siihen omalla tavallaan. Mutta se on niin kuin, että siinä ei oikeastaan ei ole talon sisällä mitään ristiriitaa tässä asiassa. Ja meillä on tietenkin niin kuin talona meillä on tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelma omalle henkilökunnalle, joka löytyy meidän nettisivultakin varmaan. Ja me ollaan oltu varmaan kaikissa viime vuosien sellaisissa julkaisuissa mukana, jossa näitä asioita on käsitelty. Ja esimerkiksi tehdään hirveän hyvää niin kuin tekijälähtöistä yhteistyötä AMPin, siis Academy of Moving People and Imagesin kanssa, että me pyritään niin kuin olemaan tässä niin kuin mukana niin paljon kuin voidaan. Että se on mitä tulee sitten meidän tukipolitiikkaan, niin me ollaan oltu viimeiset 6 vuotta ainakin, niin kuin me ollaan oltu 3, huonoimmillaan 5, yleisimmin 3 parhaiten Euroopassa toimivan julkisen rahoittajan joukossa. Ja niin kuin Timo taisi mainita sanan no-brainer, niin se on, niin kuin se on jotenkin aivan itsestään selvää, että pienessä maassa on ainoa keino menestyä on löytää parhaat mahdolliset tekijät, paras talentti töihin. Et siinä ei voida miettiä oikeastaan mitään muuta kuin se parhaat tekijät tekee. Ja jos ajattelee viime vuosien esimerkiksi kansainvälistä menestystä, joka on kumma kyllä ollut moninkertaista aikaisempaan samaan aikaan, kun naistekijöiden elokuvat ovat levinneet enemmän maailmalla, niin tämä kertoo aika hyvin sitä, että kun tähän on, kun meillähän ei ole kiintiöitä, mutta me ollaan sanotaan ehkä vähän herkemmällä korvalla noin kuunnelleet hakijoita, niin se on näkynyt laadun kohoamisena, mikä on tietysti loistavaa. Meidän ongelma on se, että me ollaan hakijoiden armoilla, eli mehän käsittelemme niitä hakemuksia, mitä meille tulee. Naistekijöiden hakemuksia on jatkuvasti selkeästi vähemmän kuin miestekijöiden. Naistekijöiden hakemuksista huomattavasti suurempi prosentti etenee kuin miestekijöiden hakemuksista, eli suhteellisesti naistekijät saa meiltä enemmän rahaa kuin miehet suhteessa hakemuksiin. Johtuen siitä, että ne on parempia, ne hakemukset, ei siitä, että ne on naistekijöiden. Että se on ihan noin hieno. Sitten meillä on toinen ongelma, joka ei niin kuin liity siihen meidän haluumme tukea jotakin, on se, että niiden leffoja, joita me tuetaan, niin niitä tulisi olla täysin rahoitettuja. Eli siinä päästään siihen, että tässä on nyt onneksi hitaasti muuttumassa se, että on rahoittajien asenne, minkälaisia elokuvia kannattaa noin rahoittaa. Ja se näkyy varsinkin siinä alkuvaiheessa. Mä oon nyt 8 vuotta ollut täällä, niin noin alkuvaiheessa näkyy sen eräiden rahoitustahojen suuri vastenmielisyys ottaa riskiä naistekijöiden kanssa tai naistekijöiden aiheiden kanssa, ei niinkään tekijöiden itsensä, vaan niiden aiheiden kanssa. Mutta tämähän on nyt luojan kiitos muuttunut aika nopeasti ja muuttumassa koko ajan parempaa. Niin, se on kiinnostavaa. WIFT teetti semmoisen tutkimuksen, josta päätyi Aallolle semmoinen kuin pieni aihe, niin kuin pieni tutkimus niin kuin naistekijöiden aiheiden tavallaan torjumisesta jossain vaiheessa. Ja silloin esimerkiksi siellä musta todettiin jollekin, että ketä kiinnostaa teini-ikäisen tytön asiat. Nyt jos mietitään tytöt elokuvan menestystä, niin voidaan miettiä, että mitä häntä rahoittajan päässä liikkui siinä kohtaa, kun hän sen päästi suustaan, mutta
Teiltä nousikin jo joitain asioita, mutta mä haluaisin heti tarttua. Ehkä mä, Lasse, kysyisin sulta, pystyykö Elokuvasäätiö tekemään mitään sille asialle, edistämään sitä, että naiset uskaltaisivat myös hakea niitä rahoituksia? Oletteko te pohtineet sitä? Siis mehän ollaan eri tilaisuuksissa rohkaistu parhaamme mukaan tähän asiaan, mutta tässä on myös semmoinen, niin kun asiat muuttuvat vähän sitä mukaan, että miten kouluihin on otettu opiskelijoita ja miten ne ovat edelleen uralla ja muuta, niin meillähän on se 80-luvun ja vielä 90-luvunkin painolasti, että esimerkiksi elokuvakouluun otettiin pääsääntöisesti miesopiskelijoita. Niin sehän näkyy ihan yksin siinä, että miespuolisia ammattilaisia on enemmän kuin naispuolisia ammattilaisia. Että siinä ei oikeastaan enää ole kyse siitä, että löytyisikö jostain joku naispuolinen tekijä, joka ei uskalla hakea. Mä vähän epäilen sitä suoraan sanoen. Vaan kyse on vain siitä, että tämä määrä, niin sen tasaantuminen eri sukupuolille, niin se kestää vielä jonkun vuoden. Se jatkuvasti paranee siis, mutta se tulee vaan kestää jonkun aikaa. Täällä Roosa pyysi puheenvuoroa tähän asiaan. Mä ajattelen, että tässä luottamuksen ilmapiirissä voisi sanoa yhden asian, mikä mun mielestä liittyy tähän, mitä Lasse sanoo. Ja siis kävin itse elokuvakoulun ja meidän kurssilla oli peräti kyllä 2 niin kuin naisoletettua henkilöä, mutta mä sanoisin näin kuitenkin, että Suomen elokuva-ala pyörii ahkerien naisten niin kuin harteilla. Eli jokainen miesnero, joka paistattelee tuolla parrasvaloissa, niin häntä on tukenut, auttanut, hänet on pulasta pelastanut joku nainen, yleensä aika monikin nainen. Tästä lähdetään kuitenkin, että oikeasti ne ihmiset, jotka ahkerasti sitä työtä koko ajan tekee, niin on kuitenkin tosi paljolti niin kuin naisia, eli hyvä kaikki naiset. Ole hyvä. Nopeana kommenttina tuohon vaan, että tuottajien osalta, etenkin viihteen puolella, tuottajathan ovat valtaosin naisia. Se tietysti, että miksi miehet ovat päätyneet sinne monien tuotantoyhtiöiden johtoon, kun siellä tuottajat ovat pitkälti naisia. Draaman puolella ehkä vähän enemmän sitä tasasta jakoa, mutta naisethan on todella edustettuina viihteen tuottajina. Joo, ja hyvä niin, mä sanon tuohon, koska usein mekin keskustellaan, että kuka tämän tuottaa, ja sitten, että hyvä, että se niin kuin hoitaa tämän homman, niin on usein näiden naistuottajien kanssa näkemys. Anilla oli kanssa. Joo, mä kanssa tuosta vilkaisin tätä meidän tilastoa, ja niin kuin tuottajat on useimmiten naisia meidänkin sarjoissa, ja siitä voi tietysti miettiä, että miksi näin on, ja miettiä mitä Roosa nosti, ja niin kuin ohjaajien kanssa on ollut kyllä niin kuin haastavampaa. Siinä me selkeästi ollaan niin kuin miesohjaajia paljon enemmän meidän sarjoissa ollut, ja se on niin kuin, tunnustan sen, ja sitten samaan aikaan me tiedetään jo suunnilleen, että mitä sarjoja me lanseerataan vuonna 2025, ja niissä niin kuin toteutuu ensimmäisen kerran, että 50% on ohjaajia, mies ja naisia, ja samatin käsikirjoittajista 50-50 toteutuu. Aplodit sille asialle. Ne on kiinnostavia. Me just puhuttiin tuon Anin kanssa tuossa, että mä en tiedä, minkälaiset tilastoinnit on sukupuolesta, niin kuin juridisesta sukupuolesta puhutaan siis nyt, niin nais- ja miesopiskelijoiden kohdalta Aalto-yliopistosta esimerkiksi, että miten se historia on mennyt, ilmeisesti ihan sellaista puhdasta tilastoa siitä ei ole olemassa. Mutta sen mä tiedän, mä aion viihdyttää teitä tämmöisellä anekdootilla, voitte miettiä, kun katsotte noita mun-ikäisiä, keski-ikäisiä miesnäyttelijöitä, että ne on kaikki kiintiömiehiä. Eli 1/3 teatterikorkeakouluun hakevista on juridiselta sukupuoleltaan miehiä ja 2/3, tämä on ollut melkein kautta historian. Ja omana opiskeluaikana niin valittiin miesopiskelijoita enemmän, koska ajateltiin, että he työllistyvät paremmin kuin naisopiskelijat. Niin on kiintiöukkoja kaikki, oma puoliso mukaan lukien. Mä voin jatkaa, kun tilastoihin päästiin. Mä katson tämän meidän edellinen rahasto, joka sijoitti loppuvuodesta 19 loppuvuoteen tai viime vuoden loppuun yhteensä 29 elokuvaa, niin kirjoittajista naisia 12%, ohjaajista 24%, pääosaajista 47%, että siellä on niin kuin tekemistä vielä, ja meillä on tavoitteita siitä sitten kyllä korkeammalle. Nyt mä katson tätä meidän uusi rahasto, joka starttaisi nyt talvella, ja siinä on niin 11 elokuvaa, nyt kaikki A24, joka on tietysti tämmöinen niin kuin
miten mä sanoisin, tietyllä lailla niin oikean tyyppisiä asioita tekee monessa mielessä, niin täällä me heti päästään siihen, että kirjoittajista naisten osuus on 60%, ohjaajista 56% ja lead cast menee niin 49-51, että mennään tässä oikeampaan suuntaan. Mutta sitten tietysti on se huono omatunto siitä sitten, että A24 kaikki pomot on miehiä. Tämä vielä, niin kuin sitten niin kuin vielä antaa odottaa, että tämä tulee läpileikkaavasti, että ei saa olla liian tyytyväisiä tähän. Nyt meidän näkökulmasta tulee sellainen niin kuin kiinnostava kysymys, koska niin kuin tuossa alussa sanoin, että me niin kuin halutaan, että tässä kaikki toimii järkevästi ja käytetään oikeaa tai ammattitaitoista poolia, eikä vain sitä, mitä ennen on käytetty, niin kuuluuko meidän sitten niin kuin rahoittajina hakeutua toimimaan sellaisten kanssa, jotka ymmärtää tämän, vai pitäisikö meidän toimia sellaisten kanssa, jotka eivät vielä ymmärrä, ja rahoittajana vaikuttaa, että tämä muuttuu. Mulla ei ole vastausta tähän asiaan olemassa, mutta tämä on se helppo tie olla tällaisten A24-tyyppisten kanssa, jotka ovat jo niin kuin samanmielisiä, vievät asioita eteenpäin, ja mielellään siinä tuetaan, mutta samalla me pitää miettiä, että miten se muu porukka sitä lähtisi mukaan. Tarjoatte niille tasa-arvotyökalua. Tästä puhuu sitten seuraavan kerran meidän, kun olemme näitä keskusteluja käymässä. In Finland we have this thing called tasa-arvotyökalu. Siellä oli No ehkä noihin tilastolukuihin tietysti, jos ajattelee meillä vaikka MTV:llä meidän henkilöstä, meillä on hieman naisdominanssi. Jos ajattelee meidän esihenkilöitä, meillä on enemmän naisia esihenkilöinä kuin miehiä, hieman enemmän. Ja kyllä mä ajattelen, että pitkällä aikajänteellä vaikkapa esihenkilötyö, mä ajattelen, että se auttaa siihen näkemykseen, että minkälaisia asioita tuodaan esiin. Että kyllä varmasti esihenkilötyössä on kautta linjan alalla tapahtunut paljon sellaista läpinäkyvyyttä, toimien yhtenäistämistä, kohtelun yhtenäistämistä. Että kyllä sellaiset asiat varmasti vaikuttaa. Meillä on johtoryhmässä pieni naisenemmistö, että kyllä niin kuin hyviä tekoja olemme kyenneet tekemään. Hienoa. Siellä oli sitten Elinalla. Mä kommentoin kahta asiaa. Ensimmäinen on tilastoasia. Yle Draamahan julkaisee sukupuolten välisen tasa-arvotilaston. Ne on siis avoimesti netissä ja helpoiten löytää niin, että laittaa Googleen Yle tuotantoyhtiöille. Siellä on eri osioita, alimmaisena on tasa-arvotilastot, eli siellä ne on kaikkien nähtävillä. Ja mekään emme koskaan tähtää siihen, että sen on oltava tasa 50-50 joka vuosi. Se ei tule olemaan niin. Me puhutaan ehkä 5 vuoden jaksoista, jolloin että kyllä saa olla enemmän naisia. Ihan vaikka kuinka monta vuotta peräkkäin. Että sitten jos se kumpaan sukupuoleen tahansa tai mihin sukupuoleen tahansa kääntyy, että joka vuosi on tosi epätasaisia ne tilastot, niin sitten pitää kiinnittää huomiota, mutta tällä hetkellä niin tilastot näyttävät hyviltä. Ja kun mä itse mietin, mikä tähän vaikuttaa, niin koska olen tuottajataustainen ja myös tämän samaisen elokuvakoulun käynyt, niin mä uskon, että ne on isot rakenteelliset muutokset, jotka ei näy puolessa vuodessa eikä vuodessa. Mutta se, että silloin kun itse perustin tuotantoyhtiön 2009, naistuottajia ei ollut juurikaan. Liisa Penttilä ja Riina Hyytiä ja sitten pyörittiin yhdessä muina naisina ja Elli Toivoniemi perusti samaan aikaan Tuffi, mutta meitä ei niinku ollut, silloin ei myöskään kannustettu perustaa juuri tuotantoyhtiöitä. Ja nyt se tilanne on ihan toinen. Nyt on tullut valtavasti uusia naisoletettuja tuottajia alalle ja tuotantoyhtiöitä, ja hyvä niin, koska mä uskon myös, kun me päästään siihen, että ketkä tekee ja kenen tarinoita kerrotaan, niin tämä on se ydin, joka tuottajille myös suotakoon, että kun he valitsee, mikä on se tarina, joka on pakko kertoa, mitkä on tärkeitä, niin toki itselle tytöt oli valtavan tärkeä. Eeva Wallströmistä kertova sarja Eeva, koska kyllä pitää naismaailmanmestarin nyrkkeilijästä tehdä. Ne on niin kuin sydämen asioita itselle, ja mä en voisi tuottaa elokuvaa, johon mä en koe sitä paloa. Jolloin on tavallaan myös inhimillistä ja ymmärrettävää, että jos se sukupuolijakauma on niin vääristynyt tuottajissa, että sanotaan, että alalla 80% on miehiä ja 20% naisia, niin se vääjäämättä rakenteellisesti vaikuttaa siihen, kenen tarinoita ja mitä kerrotaan. Ja nyt se muutos on käynnissä. Se on koko ajan tasaisempaa. Vieläkään ei ole tuottajia, naisia yhtä paljon tuottajina, mutta me lähestymme sitä, että on. Ehkä joskus menemme ohikin. Mä uskon, että tämä on myös iso rakenteellinen asia, joka edesauttaa tätä muutosta koko ajan. Hyvä, siellä oli sitten Katjalla ja sitten Ani ja sitten Roosa. Joo, tälleen näitä. Ihanaa, kun te puhutte. Mun ei tarvitse kysellä mitään. Tuli tilaajan näkökulmasta tähän, kun tehdään viihdettä ja pyritään lähestymään mahdollisimman laajaa kohderyhmää kaupallisenakin toimijana. Niin siinähän on todella tärkeää, että esimerkiksi käsikirjoittamassa vaikka tietovisailua tai paneelia, niin siellä on edustusta monenlaisesta ryhmästä, jotta se puhuttelee mahdollisimman laajaa
yleisöä. Että kyllähän se tulee meilläkin vastaan sitten, että hetkinen, alkaako tässä liikaa vaan jonkun tietyn ryhmän näkökulma korostuu vaikka näissä tietokilpailukysymyksissä, että tähän pitää saada niin kuin diversiteettiä. Ja sitten toisaalta isompi, Barbiehan on Warnerin elokuva, niin se oli hauska mun mielestä nähdä, että kuinka valtava ilmiö siitä tuli, ja se ei ollut niin kuin vaan naisten leffa tai nuorten naisten leffa, vaan siellä oli ihan kaikenikäisiä ihmisiä katsomassa sitä, ja miehiä, naisia, nuoria poikia. Niin kuin, että se on mun mielestä myös kiva, että se ei ole ikään kuin leimallisesti jotain, jota ei voisi mennä katsomaan, koska mehän halutaan, että me tullaan niin kuin yhteen enemmän kuin näihin leireihin. Semmosta. Juuri näin. Mitäs Ani? Minusta on ihanaa, että on paljon optimismia ja positiivisuutta, ja sitten samaan aikaan mä ajattelen, että se, että ketä on paikalla, ei välttämättä aina takaa sitä, että se tasa-arvo tai diversiteetti toteutuu, ja siksi me tarvitaan tällaisia vähintäänkin kysymyslistoja ja tasa-arvotyökaluja, jotta me pysytään koko ajan hereillä. Ja sitten toinen riski, mitä mä niinku tällä hetkellä näen, että ihan tutkitusti aina laskusuhdanteen aikana naiset kärsii eniten. Ja sen mä näen aika isona uhkana tällä hetkellä, että se hyvä kehitys, mikä saattaa nyt olla käynnissä, lässähtää, koska laskusuhdanne ja koska naiset kärsii sitten ensimmäisenä ja jää sitten ehkä vaille sitä rahoitusta ja menettää ensimmäisenä työpaikkansa ja näin poispäin. Et siinä pitää olla hereillä. Se on totta, toi on tosi hyvä pointti. Itselläni oli myös se sama, ja siinä niin kuin meidän vastuu mun mielestä korostuu entisestään. Et esimerkiksi me huomasimme silloin, kun sarjabuumi oli kovimmillaan, että myös esikoisohjaajat pääsi ihan eri tavalla tekemään, koska kokeneet tekijät vietiin tekemään isoja sarjoja. Nyt se on mennyt. Nyt kun me palaamme takaisin siihen suppeampaan määrään, niin se on myös meidän vastuulla pitää huoli, että me palaa sellaiseen rakenteeseen, joka on joskus ollut, vaan nyt on se hetki pitää huolta, että siellä tasa-arvo toteutuu niissä pienemmissä tuotantomäärissä. Just näin, täällä oli Roosalle ja sitten Lasselle puheenvuoro. Nämä oli tosi hyviä pointteja, ja totta, sä oot oikeassani siinä, että edelleenkin ollaan niin kuin tosi kaukana tavoitteista, ja myös just toi, että tällä hetkellä naiset kärsii, mutta mä otan pienen esimerkin tästä aamusta. Tämähän on yksi naiseuden iloja, että mä menin siis hyvän ystäväni boss lady Laura Munsterjelmin agentin kanssa vesijuoksemaan ennen tätä. Ja niinpä olimme vesijuoksemassa siellä ja aloimme keskustella tietysti tasa-arvossa. Mä kysyin, että miten tämä näkyy hänen niin kuin näkökulmastaan, koska hänhän saa luettavakseen valtavan määrän käsikirjoituksia. Ja Laura sanoi mun mielestä mielenkiintoista kyllä, että viime aikoina on tosi paljon tasaantunut se, että on suurempia rooleja niin kuin naispuolisille näyttelijöille ja myös sellaisia, että aika moni käsis tulee takaisin ja yhtäkkiä mies onkin vaihtunut naiseksi. Ja mikä on tietysti tosi kiinnostavaa, että tätä ei kuulemma koskaan ennen ole tapahtunut. Ja sitten tässä samassa niin kuin yhteydessä suosittelen tätä Suomen Kuvalehden artikkelia Laura Birnistä, jossa itse professori Knihtilä oli sanonut, että nämä kyselijä-ämmien roolit on just ollut ne, jossa naiset niin kuin äimänä kyselee, että onko sillä valkoisella keski-ikäisellä miehellä kaikki ok, niin ne ovat niin kuin vähentyneet, ja Laura Birn hienosti kertoo, että mikä oli hänen polkunsa tavallaan tähän niin kuin Hollywood. Eli kuten Ani sanoi, optimismi pitää olla, ja sitähän aina täältä tuutista löytyy, mutta kuitenkin näin todennetusti, niin ainakin varmaan naispuolisilla näyttelijöillä myös ikään katsomatta on enemmän mahdollisuuksia loistaa kuin aikaisemmin monipuolisemmissa rooleissa, joten hienoa se, ja tietysti tämä Timonkin tilasto kertoo tästä. Mä en tiedä, uskallanko sanoa tätä ääneen, mutta samaiset vuonna 2025 julkaistavat sarjat, niistä on yli 80% naisoletettu pääosassa. Mahtavaa. Mä annan Lasselle vielä puheenvuoron, ja sitten mä esitän teille seuraavan kysymyksen. Joo, mä jäin vaan nyt tilastoasiat miettiin tässä, että meillä on 5-6 vuoden ajalta, niin meidän niin kuin tukipäätökset on välillä 40-60, jos ajattelee tätä noin sukupuolten välistä tasa-arvoa, miten ne on mennyt, että ne on ollut jonain vuonna käytännössä 50-50, mutta alle 40 ei ole esimerkiksi naispuolisten tekijöiden mennyt koskaan, että ne on kohtuullisen hyvät, juuri varsinkin suhteessa hakijamääriin. Niin, mutta nämä tilastot on muutenkin kiinnostavia, kun oli tämä alkuplaassi tässä, niin noin sinänsä siis huonoin tulos varmaan
viimeiseen 5 vuoteen tai pitkät leffat. Viime vuonna 14 miesohjaajaa, 6 naisohjaajaa. Mutta sitten siinä sanottiin, että kun miesohjaajat on saanut 54,5% enemmän rahaa. Mutta sen voi myös katsoa toisinpäin, että kun se johtuu juuri tästä pitkän leffan vääristymisestä, että siellä on miesohjaajia enemmän ollut viime vuonna, niin pitkän leffan tuotantotukien keskiarvossa miesohjaajien elokuvat on noin 10% enemmän saanut rahaa kuin naisohjaajien leffat. Edellisenä vuonna naisohjaajat sai 12% per leffa enemmän rahaa kuin miesohjaajat. Että sekin heittelee, riippuu paljon tuotannoista, mutta siis se, että ne tilastoja voi katsoa monella tavalla. Mutta tämä jatkaa vielä sen verran, että tämä on muutenkin sellaista jännää aaltoliikettä, että juuri silloin kun se sarjabuumi oli korkeimmillaan ja kokeneet tekijät teki rahaa sarjoilla, eivätkä halunneet tehdä pitkiä leffoja, koska nämä on jopa nyt ne on kaikki meidän kimpussa, mutta se on noin niin me yhtenä ainoana vuonna tuettiin 8 esikoisohjaajan pitkiä elokuvia, kun normaalisti määrä on 2 tai 3. Et siis se vaan näkyi heti, että se kilpailu oli toisaalla hetken aikaa, niin me päästiin niin kuin edesauttaa paljon useampien ihmisten uraa. Et se on noin. Sitten vielä tämä, että kun tämä meidän hyvä hallituksemme voi parhaimmillaan onnistua tekemään tälle alalle sellaisen jättipotin, että jos ne tappaa tuotantokannustimen, ne tappaa AVEKin ja ne vie meiltä esimerkiksi 2-3 miljoonaa tai jotain, mitä ikinä meiltä tullaan ensi vuonna viemään lisää. Tänä vuonna vietiin miltsi, niin ensi vuonna viedään enemmän, se me tiedetään. Niin jos nämä kaikki 3 toteutuu, niin tämän alan, siis tämmöisen julkisesti rahoitetun ja vastaavan niin kuin alan mahdollisuudet tippuu aivan hirveästi. Ja siinä vaiheessa on hyvin kiinnostava nähdä, miten tällaiset tästäkin paneelista kokonaan puuttuvat elokuvalevittäjät, jotka on yleensä kaikkein konservatiivisimpia niin kuin rahoittajista, riskirahoittajista, niin miten he tulee toimiin, koska sehän tulee näkyä ihan suoraan meille sitten, että mitä me voidaan tukea. Et jolla ei ole levitystä jollain esimerkiksi pitkän leffalla, niin me ei voida sitä tukea. Et se on niin kuin, että vähän pelottava tulevaisuus, tai sanotaan, että tulevaisuus on niin epävarma, että siihen suhtautuu aika vähän sillä pelolla. Se onkin hyvä, että oli yksi mun kysymyksistä, hienosti siirryttä jo siihen, oli se niin kuin, tavallaan, että mitä uhkia tai haasteita tällä tasa-arvotyölläkin niin kuin nähdään tulevaisuudessa. Mutta mä haluaisin palata vielä vähän semmoiseen aiempaan asiaan. Täällä nousi jo esiin paljon sellaisia asioita, niin kuin tavallaan, että on tilastointia ja koulutusta, mutta ehkä ainakin itse haluaisin kuulla vielä vähän konkreettisempia esimerkkejä siitä. Ja nyt voit tietysti todeta myös sellaisen ääneen, että vaikka toki tässä tämä juridinen sukupuoli on hyvin tasa-arvon kannalta niin kuin järjestäytynyt, niin silti me yhdenvertaisuuden kannalta, niin kyllähän me ollaan kovin valkoinen paneeli tälläkin hetkellä. Että miten nämä yhdenvertaisuuskysymykset noin niin kuin suhteessa vähemmistöihin niin teillä on käsittelyssä ja mitä niin kuin tavallaan ihan konkreettisia asioita teillä tehdään, koska mä luulen, että siinä on myös opittavaa meille kaikille, että jos siellä on jotain hyviä ideoita, kun me ollaan yritetty tuosta tasa-arvotyökalusta tehdä semmoinen konkreettinen asia, niin mitäs teiltä löytyy? Timoko vastaa ensin, vai Roosa vastaa sinä, kun laitoit Mä vastaan, niin kun mä annan tämän Timolle tästä kohta, koska meillä on tavallaan vähän niin kuin sama agenda siinä mielessä, että mehän edustetaan juuri tällä hetkellä nyt tämmöisiä niin kuin private equity-henkisiä rahastoja, jotka ovat siis toisin sanoen sitä varten olemassa, että yritämme tuoda niin kuin takaisin heidän sijoituksensa sijoittajille. Eli tietenkin se on niin kuin jo lähtökohtaisesti ongelmallinen asia, koska siinähän katsotaan tavallaan niin kuin puhtaasti ikään kuin sitä niin kuin numeroyhtälöä. Sitten sen jälkeen, kun se on kasassa, niin tulee tietysti niin kuin tosi paljon muita tekijöitä ja silloin voi yrittää niin kuin vaikuttaa tähän sukupuolijakaumaan. Mutta Timo, sä voit kertoa sen, koska sulla on tietenkin mielenkiintoista se, että teillä on ihmiset, jotka kuratoi tavallaan sleittiä teille. Ole hyvä, Timo, ystäväni Timo. Kiitos Roosa. Joo, hei, otan sillä vauhtia vielä, että siis, meidän yksi semmoinen niin kuin meidän viiteryhmä, mihin Roosa viittasi, on meidän instituutiosijoittajat, meidän eläkevakuuttajamme, muut instikat ja isot perhesijoittajat.
Ja sijoitusmaailmassa on siis sinänsä tämmöinen positiivinen vire siitä, että kaiken tyyppistä vastuullisuutta aletaan edistää. Ja erityisesti nämä isot eläkevakuuttajat on sellaisia, että on aika tarkkoja siitä, että he kysyy meiltä rahastomanagereilta, mitä me aiomme tehdä. Ja meillä on niin kuin tämä, mitä nyt puhutaan diversiteetistä, tästä on yksi asia, ja sitten ympäristöpuolella meillä on asioita, jotka niin kuin vastaa myös siihen paineeseen, mikä tulee. Että joo, ne odottaa sitä tuottoja, mutta tämä on niin kuin ihan ilahduttavan kasvatusmäärin tai muitakin asioita kysytään tuottoja saada hinnalla millä hyvänsä. Niin tämä on niin kuin mun mielestä hirveän hyvä lähtökohta. No sitten, mitä konkreettisesti tehdään? Siis tässä tuli tämän tason tilastointi, mikä mainitsin, on tämä meidän perustyökalu. Meillä on siinä tietyt tavoitelinjaukset olemassa. Ja me seurataan sitten tavallaan koko meidän sijoitussalkun niin kuin kokonaisuutena plus sitten niin kuin näiden yksittäisten sleittien kohdalla. Ja me tällä hetkellä tehdään vielä tällä niin kuin soft powerilla, että sellaisissa tilanteissa, joissa nämä luvut näyttää menevän huonoon suuntaan, niin me keskustelemme meidän kumppanien kanssa, mitä voidaan tehdä, mutta meillä ei suoraan ole niin kuin mekanismia siihen, että miten sitten tässä sitten millaista keppiä käytettäisiin, paitsi tietysti se, että niin kuin kuinka tullaanko me tekemään sinne seuraava sleitti, niin tämä on yksi seikka, joka siihen sitten vaikuttaa. Niin nämä on niin kuin tämän tyyppisiä nämä meidän konkreettiset tekemiset. Sitten tässä tuli tämä, niin kuin, Elina, hyvä tämä pointti vielä tässä niin kuin muut diversiteetin niin kuin ulottuvuudet, kun sukupuolidiversiteetti. Siis sukupuolidiversiteetissä vielä on tämä non-binary träkkäys, on semmoinen, niin kuin mikä on meillä pikkuisen vaikea, että kun nämä tulee meidän jakeluyhtiökumppani tai myyntiyhtiökumppani tuottaa meille tietoja, niin onko tässä tietysti olettamia sitten tästä niin kuin, sitten muusta kuin juridisesta sukupuolesta. Tässä meillä on niin kuin, mikä on se tapa, miten tämä data saadaan sitten vähän niin kuin luotettavammin tulemaan. Tähän on kiinnitetty huomiota. Mutta sitten tosiaan nämä muut suunnat. Amerikkalaiset on tietysti hyvin sujuvia tässä se tilastoinnissa, mikä taas sitten Euroopan puolella tuottaa sitä vähän harmaatehiuksia. Tämä on semmoinen, mitä me seuraavaksi ollaan vähän niin kuin työstämässä, että miten me saadaan tämä nyt, kun tehdään niin kuin eri maan osissa, niin tämä tuottaa tämän tällaisen, että se helposti mennään sillä niin kuin kevyimmällä mahdollisella tavalla, koska tämä on aina vaikeaa jonkun alueen kannalta. Mutta tämä on niin kuin semmoinen meille selkeä niin kuin tämmöinen kehittämisosasto, että miten me nämä muut suunnat saadaan. Kansallisuudet on ehkä tämmöinen helpompi ja neutraalimpi, siitä meillä on jonkun verran käsitystä, ja se varmaan tulee ensimmäisenä, mutta niin kuin nämä muut dimensiot pitäisi myöskin saada. Ihan kiinnostuksesta, kuinka paljon te katsotte niitä tilastoja, siis kuinka iso osa sitä keskustelua on se tilastojen tutkiminen? Se kun me tehdään päätöstä, että me lähdetään toimimaan jonkun myyntiyhtiökumppanin kanssa ja tekemään sleittejä, niin se on tämmöinen niin kuin osana sitä kokonaisarviota, että onko nämä tolkullisia tyyppejä, niin siinä nähdään, että mikä heidän suhtautuminen on, sanotaan diversiteettityöhön. Että se ei ole semmoinen niin kuin vaihe, että nyt tulee tämä diversiteettikokous, vaan että se on niin kuin osana sitä muuta. Sijoitusmaailmassa alkaa nähdä semmoinen viisaus, että sellaiset tahot, jotka tekevät diversiteettityöt hyvin ja tuloksellisesti, tuppaavat olemaan myös paremmin kannattavia. Ja tämä on vielä niin kuin todistamista odottava asia, että onko tässä niin keskenään korrelaatio, vai tarkoittaako sitä, että kun firmaa hoidetaan hyvin, niin hyvin johdettu firma tekee hyvin sekä diversiteettityön että tuottaa paremmin. Mutta tässä on tällaisia niin kuin positiivisia elementtejä. Erityisesti kun jenkkien kanssa tekee, niin se on osittain niin kuin narulla työtämistä. Että meillä niin soppareissa lukee, että meidän tämä kumppani on niin kuin tekee all reasonable efforts vastaavat meidän kysymyksiä ja vaatimuksia, mitkä liittyy sitten laajasti sitten tähän meidän niin sanottu ESG, joka kattaa siis diversiteetin ympäristöä ja muut. Mutta se on tällaista niin kuin soft poweria, mitä me käytetään, että se oikeasti tapahtuisi, koska jos me tehdään se niin kuin kauhean tarkasti vaatia, me saadaan varmasti oikeannäköinen raportti, mutta pitääkö se paikkaansa, niin se pitää sitten vielä miettiä. Mutta tällaisten kanssa me pähkäillään. Tämä on tavallaan rönsy, mutta ei kuitenkaan ole rönsy, mihin mä viittasin äsken. Et siinä on sellainen, musta tuntuu tässäkin, mistä Lassikin on puhunut, että tyypillisesti niin kuin tietyistä syistä johtuen niin voi olla, että naiset on paljon enemmän niin kuin late bloomers siinä ammatillisesti kuin miehet. Johtuen niin kuin monesta asiasta, varmaan niin kuin usein perheen perustamisesta, erilaisista muista rakenteista ja sellaisista. Ja sitten siinä musta tuntuu, että tarvitaan tavallaan semmoista näkökykyä tai riskinottokykyä nähdä, että vaikka tämä niin kuin
mies, oletettu henkilö, niin kuin on aloittanut 18-vuotiaasta ja jyrännyt niitä leffojaan läpi, ja hänellä on tehnyt 8 leffaa, ja joku nainen on tehnyt 2 leffaa, niin silti sitä trackia ei katsota niin yksisilmäisesti kuin, että tämähän on paljon aikaansaavempi ihminen kuin tämä toinen tätä vastaavaa, vaan tavallaan pystyisi katsomaan sitä kokonaisuutta siitä, että mikä on ollut siellä sen naisen elämässä, mikä on johtanut erinäköisiin niin kuin viivästyksiin suhteessa ehkä hänen niin kuin tähän tällaiseen tekemiseen. Toisaalta sitten taas onko esimerkiksi elämänkokemusta tai jotain muuta karttunut, jolloin se on rikkaampi se asia, mikä sieltä sitten tulee, kun hän 40-plussasena vaikka pääsee vihdoin niin kuin sinne tekemään. Mutta tämä oli, pahoittelen rönsyä. Ole hyvä, ystäväni Timo. Se oli ihan hyvä rönsy. Ani, mitäs teillä, kun teillä on noin hyvät prosentit siellä tulossa, niin mitäs konkreettisia toimenpiteitä teillä tehdään tai on suunnitteilla tehdä tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden edistämiseksi? Me ollaan tilastoitu vuodesta 2018 käsikirjoittajan, pääosanäyttelijän, tuottajan ja ohjaajan rooleja. Meillä ei ole myöskään kyvykkyyttä tehdä se muuta kuin binaarinen tilastointi, ja nyt ei miettimään, että onko se edes juridinen vai onko se niin kuin oletettu perusteinen. Se todennäköisesti on oletettu perusteinen, mutta muu diversiteetti tietysti nousee koko ajan enemmän ja enemmän keskusteluun, ja niin kuin tavallaan Timon käyttämä soft power-termi on musta tosi hyvä, ja niin kuin, että miten me sitten tullaan vielä määrämuotoistamaan sitä, niin meillä on tällä hetkellä just kaikilla tavalla meidän vastuullisuus, ohjaus tietyllä tavalla ja sopimuksissa, työkäynnissä. Niin ehkä mä niinku itse näen, että on tärkeää, että fiktio heijastelee sitä yhteiskuntaa, missä me oikeasti eletään, ja ottaa ehkä vähän etunojaa ja antaa niin kuin sillä tavalla, ettei olla ainakaan jälkijunassa, mutta niin kuin tarkemmat työkalut. Käyttekö te tästä asiasta keskustelua ja koulutetaanko teidän omaa henkilökuntaa näiden kysymysten kanssa? No me käydään keskustelua, että tavallaan, ja meillä on tietysti niin kuin Elisa-tasolla meillä on diversiteettikoulutusta ja vastuullisuus, niin kuin kaikki vastuullisuuden osa-alueet, muun muassa sosiaalinen vastuu ja diversiteetti ja tasa-arvo on tosi tärkeänä meidän niin kuin Elisa-tasolla meidän agendalla, ja siellä koko ajan pyörii jatkuvasti koulutukset, ja siellä tietysti valuu niin kuin myös tähän sisältötekemiseen, mutta ehkä tässä on myös ominaispiirteitä, joita meidän sit pitää niin kuin ottaa käyttöön. Erikseen. Esimerkiksi tasa-arvotyökalu. Esimerkiksi tasa-arvotyökalu. Katja. No mä haluaisin oikeastaan nostaa nuo reality-ohjelmat, koska se on leipälajini, niin siinä on kyllä nämä casting-mahdollisuudet avartuneet huomattavasti, että pystytään nykyään kästäämään todella monipuoliset ryhmät, että mitä ollaan tehty vaikka Komppania Ketonia ja Gustavsbergia tai Viidakon tähtiä, josta sivumennen sanoen juurikin, että vanha Viidakon tähtöset, jossa bikinipukuiset tytöt catfighttasivat miesjuontajan ohjauksessa, niin se pystyttiin tuomaan tähän päivään, että naisjuontajalla, ja siellä on miehet ja naiset näissä osallisina näissä catfighteissa. Ja sitten ollaan voitu tehdä esimerkiksi Marco Björs Rakkauden seikkailu kokonaan homomiesten deittireality ensimmäisenä Suomessa. Ja sitten mulla on sen verran perspektiiviä, että 20 vuotta sitten tuotiin Neloselle sillä silmällä. Kyllä. Ja sitä ennenhän Suomessa ei ollut julkisuudessa homoseksuaaleja niin kuin nähty. Et se oli aivan ihmeellinen asia, että kun se pressi pidettiin ja toimittajat niin kuin valtasi sen paikan, niin mä en ole koskaan nähnyt urallani sellaista niin kuin kuhinaa, että ketä ne on, niin kuin ihan käytiin kuumana. Ja ajattelen, että siitä niin kuin 20 vuodessa on aika paljon tämä yhteiskunta avartunut. Että tämä on tietysti yksi positiivinen asia, ja pyritään, joskushan niitä ei edes löydy niin monipuolista kästiä kuin haluaisimme, vaikka Unelmahäihin, jossa on kuitenkin tavis pariskunnista kysymys, niin metsästetään kyllä. Niin, miten paljon te käytätte sitä aikaa? Sanoitko säkin, mainitsitko säkin koulutuksen, niin mitä se niinku ihan konkreettisesti tarkoittaa? Ketä teillä koulutetaan ja miten? No koko henkilökuntaa, että silloin joku tulee meille sisään, niin se on ensimmäisen kuukauden aikana käydään koulutus kaikista näistä asioista, ja pari kertaa vuodessa tulee tämmöinen kertauskurssi, joka kaikkien pitää suorittaa, että siitä tulee kyllä muistutuksia, jos ei niitä ole suoritettu.
Ja onko teillä minkään asteista tilastointia? Miten te teette sen tilastoinnin? Joo, meillä on tosiaan tämmöinen Be Counted, mutta siinähän ei voi pakottaa ihmistä vastaamaan kaikkiin kysymyksiin, mutta me niin kuin suositellaan, koska se on se tapa kuitenkin saada sitä dataa. Ja tänä vuonna meillä on itse asiassa tällainen, että se on meidän goalsseissa, että people kameran edessä ja sen takana, ja siihen pitää saada diversiteetti, että se on meidän goalsseissa, jotka myös trackataan. Ja sitten on tämmöinen koulutusohjelma, jonka tarkoituksena on niin kuin tukea naisten pääsyä johtotehtäviin ja ei-binääristen niin ikään. Et kun ollaan toskin nähty, että 1% ei ole paljon, mutta täällä kuitenkin jo nähdään, niin globaalilla tasolla tietysti tämmöiset on tosi tärkeitä kanssa viedä läpi. Kiitos. Mitäs Hanna? Jotenkin tässä on niin paljon asioita, tekisi mieli tarttua moneen lankaan. Joo, meillä on koulutukset ja muut varmasti aika itsestäänselvää, mutta ehkä niihin täytyy sanoa, kun puhuttiin tätä, että mikä täälläkin on edustus, kuinka paljon miehiä ja naisia. Iloisia hetkiä oli viime viikolla, meillä oli eräs koulutus ja se, mitä keskusteluja käytiin sen jälkeen, kun jengi sanoo sitten jotenkin, että oli vähän niin kuin ajattelin mennessä, mitä mennessä ajattelin. Ja sitten se siellä oli monet miehet, jotka puhuu niin kuin sellaiseen malliin jotenkin, että kuinka käytännön tekeminen avaa myös silmiä ja ajatuksia, että juurikin tämä niin kuin ehkä pienellä työntövoimalla ja pakottamisella, niin mä uskon, että näihin asioihin saadaan myös iloisuutta, positiivisuutta. Sitten tuohon Lassen mainitsemaan, eletään haastavia aikoja monella tapaa, niin kyllä mä ajattelen, että tämänkaltainen osaaminen, tämänkaltaiset toimintatavat on valtava kilpailuetu myös tänä päivänä. Tuotantoyhtiökenttä, jotka tällä hetkellä varmasti miettii omalta osaltaan taloudellisia tilanteita, kuinka paljon tuotantoja on sisässä, niin varmasti miettivät myös työturvallisuuteen liittyviä asioita, psykologiseen turvallisuuteen liittyviä asioita, työhyvinvointia. Ja kyllä se tilaajan näkökulmasta on myös vankka kilpailuetu, jos sellaista osaamista ja sitä ajatustyötä tehdään. Että kyllä mä uskon, että aika paljon alalla ajatellaan näitä asioita tällä hetkellä. Mun on pakko todeta tuohon, että itse joudun opiskelemaan aktiivisesti koko ajan näitä asioita, vaikka on tuommoinen vanhan linjan feministi, niin koko ajan on uuden edessä ja haastettuna. Ja yksi sellainen asia, jonka sosiaalipsykologi Leena Erling, kun oli puhumassa meidän opiskelijoille motivaatiosta, sanoi, että uuden oppiminen on aina narsistinen loukkaus. Niin se on musta kauhean hienosti sanottu, että sä joudut aina luopumaan jostain vanhasta, kun sä opit jotain uutta. Ja se vaatii niin kuin paljon työtä niin kuin jaksaa olla siinä jatkuvan oppijan tilassa ja siinä, että ei voikaan tietää kaikkea, virheitä tapahtuu. Niin mua kiinnostaa tavallaan myös teidän kohdalla se, kun te olette tilaajia ja rahoittajia, mahdollistajia, ja kun suurin osa ihmisistä, jotka tarjoaa teille sisältöä, on freelancereita, miten heidän koulutus tapahtuu? Kuka heidät kouluttaa? Tietenkin he on käyneet koulutuksen yliopiston tai ammattikorkeakoulun tai jonkun muun vastaavan, mutta niin kuin, miten huolehditaan tekijöiden kouluttamisesta? No me tietysti toimitaan pääsääntöisesti aika isojen vakiintuneiden tuotantoyhtiöiden kanssa, joilla on taas sitten omat velvoitteet sopimuksellisesti. Tietysti heillä on omat velvoitteet omaa henkilökuntaa kohtaan. Kyllä varmasti freelancereiden tilanne tällä hetkellä alalla puhututtaa ja työhyvinvointiin kiinnitetään yrityksissä huomioita, että kyllä me paljon käydään tätä keskustelua ja selkeästikin yrityksissä mietitään ylipäänsä sen oman vakituisen henkilöstön hyvinvointia, mutta myös friikkujen hyvinvointia. Että kyllä mä uskon, että ne on aika lailla, viittaan jälleen tähän kilpailuetuun, kyllä se, että on hyvinvoiva henkilöstö, niin kyllähän se tekemisessä näkyy. Sitten mun pitää vielä näihin sisältöihin, joihin Katja viittasi, niin jos ajatellaan Maikkarin sellaisia vaikka pitkäaikaisia yli 20-vuotisia tuotteita kuin Salatut elämät, suurelle yleisölle Suomessa just monenlaisia henkilökuvia, monenlaisia perhekuvia, monenlaisia seksuaalisuuteen liittyviä kuvia, diversiteettiä. Et jos ajatellaan, meidän ei kannata miettiä pelkästään niin kuin ehkä, että tehdäänkö, minkä tyyppisiä elokuvia tehdään, vaan tätä niin kuin sisällöllä vaikutustyötä me pystytään tekemään tosi monenlaisilla asioilla. Meidän Tanssii tähtien kanssa casting-prosessit
me käytetään niihin todella paljon sekä tuotantoyhtiössä että meillä kanavalla aikaa siihen, että me halutaan joka kerta, joka kaudelle yllättää, tuoda uusia henkilöitä. Et ei me katsota pelkkiä niin kuin top-tunnettuuslistoja, vaan sitä, että minkälaista tanssin riemua, minkälaisten ihmisten esiintymistä me voidaan tuoda esiin. Sitten on ehkä tällaiset vähän niin kuin ei-kaupallisen kanavan ohjelmistossa hallitsevat, mutta vaikkapa Tabu tänä keväänä, jossa on Tourette-ongelmaisia tai syndrooma omaavia, jossa on lapsettomuudesta kärsiviä, jossa on vakavasti sairaita, suoraan sanottuna kuolemansairaat, jotka tietävät, että tämä sairaus tulee johtamaan kuolemaan, niin jos me sisällöllisesti mietittäisiin vaan, että me halutaan tavoittaa suuri suomalainen yleisö ja tehdään helpon kautta, niin ehkä meidän ei kannattaisi lähteä tuollaiseen. Mutta me halutaan katsoa eteenpäin, me halutaan tehdä freesiä, me halutaan tuoda myös niitä yllättäviä paloja ohjelmistoon, ja tämän kaltaisilla teoilla me sitä tehdään. Ja niistä pitää olla aina ylpeitä niistä sisällöistä. Kiitos, Hanna. Mitäs Elina? Mitäs kaikkea konkreettista Ylellä tehdään tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden edistämiseksi? No paljon tehdään kaikkea. Jos ajattelee Yle talona, itsekin vasta kun menin sinne, ymmärsin kuinka valtava se on, että siellä on se 300 000 ihmistä, niin talon sisällähän tehdään tosi paljon. On meille henkilökunnalle on koulutuksia ja on kokonaisia päiviä omistettu sille vieraineen, on omat kanavat, mutta nyt jos me mietitään sitä suhteessa siihen, kenen kanssa elokuvatiimi toimii, niin palaan siihen alkuperäiseen kysymykseen, että ei vaan mies-naiskysymys, vaan eri vähemmistöt. Ja me ollaan pohdittu sitä tosi paljon, koska Ylen tehtävä on tietenkin asiakkaita ovat kaikki suomalaiset, kaikkia ryhmiä, kaikki vähemmistöjä meidän pitää palvella. Niin miten saada siellä tekijäkunnassa niiden äänet kuuluviin? Ja elokuva, että meillähän on toki eri tiimejä, ja meillä on eri osastoja Ylessä, ketkä tekee jo hyvää työtä sen eteen ja saa eri tekijöitä. Mutta miten me elokuvissa saadaan ne tekijät? Koska tässä on 2 pointtia. Ensinnäkin on se, että pitkä fiktio-elokuva on hyvin kallis väline, ja siihen tarvitaan niin kuin koulutus, jolloin me taas päästään rakenteellisiin asioihin ja koulutukseen. Millaisia opiskelijoita koulussa on, jotka valmistuvat ammattilaisiksi, joiden kanssa me voidaan niitä tehdä. No toinen kysymys on se, että jos ei ole pitkä fiktio, meidän tiimissä tehdään myös dokkaria. Että mitä dokumenttisisältöä, joka on kuitenkin kevyempää ja se mahdollistaa, se ei maksa 1,5 miljoonaa. Mitä me voitaisiin tehdä sellaista, että me saadaan niitä tarinoita ja representaatioita kankaalle, jos me päästään myös siihen kysymykseen, että miten me tehdään itsestämme riittävän kiinnostavia. Ylellä ei ehkä ole aina se kuva, että me ollaan se ketterä ja innovatiivinen ja nopea toimija, että miten me saadaan varmistettua, että ne ihmiset, jotka olisi tosi relevantteja meille, jotta heidän ääni saadaan kuuluviin, kokevat, että Yle on se, jonka kautta he voivat sen tehdä. Niin tässä on meillä ollut paljon pohdintaa ja myös konkreettisia toimenpiteitä, miten käsin poimien voimme löytää niitä ihmisiä, miten me voidaan pitää omia koulutuksia ja saada tarinoita sitä kautta. Ja esimerkiksi Hyppe Salmen vetävä Arena Stories, joka on yksi tiimi Yle Draamassa, niin ne tekee hirveän hyvää työtä, koska he voi tehdä vähän niin kuin kokeilevampaa. Ja vielä pakko yksi anekdootti sanoa tästä representaatiosta, koska sillä on niin paljon väliä, mitä tarinoita ja millaista todellisuutta me kankaalle esitetään, niin viimeinen kerta nyt, kun mainitsen tytöt, mutta mainitsen silti. Mehän saatiin siitä sellaista palautetta, että eihän tämä nyt ole realistista, että ei mitään väkivallan uhkaa missään. Että siellä ne tytöt nyt seksiä ja kyllä nyt ja se poikakin, jonka päälle oksennettiin, niin puuroa aamulla tekee ja ei tämä ole totta. No, ei niin, mutta kun se voisi olla ja sen pitäisi olla. Ja meidänhän pitää näyttää niitä maailmaa ja todellisuuksia, millainen maailman tulisi olla ja voi tulevaisuudessa olla. No niin, se oli pitkä ja rönsyä vastaus, mutta koko ajan mietimme siis tätä, miten tuomme niitä maailmoja, jotka jo ovat, mutta ne ovat katvealueilla, miten tuomme niitä maailmoja, jotka voisivat olla, koska me kaikki uskotaan, että sisällöllä ja elokuvilla me muutamme maailmaa ja luomme uudenlaista todellisuutta. Juuri näin. Mitäs 4? Ei ole 5, mulla on vielä aikaa hyvin. Mä olin pyytänyt vain 5 minuuttia, tehtiin jäädä aikaa kysymyksille, hyvä. Yleisön kysymyksille. Yes, no niin, Katja viittasikin jo tuossa historiaan, ja me ollaan kyllä kannettu niin kuin alkuajoista asti hyvin ylpeänä sellaista monimuotoisuuden edistämisen viittaa, tai se on niin kuin osa meidän brändi-DNAta niin vahvasti, että se tuntuu meille no-braineriltä. En väitä, että ollaan täydellisiä, ei todellakaan, mutta jos kysytään meidän työntekijöiltä, ja nyt vähän 4 vedän pois sanomakokonaisuudesta, kaikki kunnia myös koko Sanomalle, mutta kun on koko urani tehnyt 4, niin
Se on meille no-brainer. Se on niin kuin osa meidän tapaa ajatella. Me halutaan edistää monimuotoista ihmiskuvaa, tehdä tekoja sen eteen. Nyt meillä on tullut paljon enemmän työkaluja ja tapoja edistää sitä asiaa. Et jos mä katson taaksepäin ja mikä on muuttunut, sekin oli yksi siellä kysymyslistassa, niin meillä on ollut hyvä tahto, mutta meillä ei ole ollut niin kuin oikeanlaisia tapoja ehkä käydä sitä keskustelua, nostaa niitä esiin. Ja nyt mun mielestä on koko ajan enemmän, mikä on aivan niin kuin upeata. Konkreettisia tekoja. Itse me voidaan eniten vaikuttaa niin kuin tietenkin meidän omaan tekemiseen, eli siis niin kuin Nelosen sisällä tekemiseen, siihen, että ketä me rekrytoidaan, miten me edistetään meidän työntekijöiden hyvinvointia, miten me koulutetaan ihmisiä, se on nyt mainittu moneen kertaan. Viimeisempänä meidän sisäisistä koulutuksista sen lisäksi, että meillä on tuollainen just eettinen code of conduct, kerran vuodessa vähintään pitää se käydä, niin Seta oli puhumassa meillä sukupuolten moninaisuudesta. Ihan mielettömän hyvä puheenvuoro, pyytäkää se heiltä tai katsokaa. Netistäkin löytyy matskua, siis saatiin niin hyvää palautetta siitä, että silloin oli todella paljon niin kuin kysyntää tai imua ja ihmiset oli tosi kiinnostuneita ja oli monta vanhaa jäärää, joiden en olisi uskonut sinne yleisöön tulevan, kun se oli kuitenkin vapaaehtoinen, jotka oli eturivissä kyselemässä ja halusi tietää lisää. Että tahto on hyvä ja nyt työkaluja on niin kuin paljon enemmän, niin se tässä ilahduttaa. Vastasinko mä kysymykseen? Kyllä vastasit, kiitos. Tämä oli hyvä esimerkki. Lasse. Haluatko lisätä jotain konkreettisia asioita Sessin puolelta? En tiedä mitään uutta varsinaisesti, mutta sehän on tietenkin selvä, että me sisäisesti koulutetaan niin kuin kohtuullisen säännöllisesti niin kuin noin kaikkia meidän työntekijöitä, että se on ihan selvä näin. Ja meidän tilastointi laajenee ja syvenee koko ajan, että me saadaan tarkempaa tietoa siitä, että miten tämä ala, ja varsinkin meidän tukema osa tästä alasta toimii. Siellä tulee sitten näitä lainsäädännöllisiä esteitä, että etnistä profilointia emme voi harrastaa, eli siellä joudutaan vähän arvailemaan välillä ja muuten. Mutta se, minkä mä mainitsin jo aikaisemmin, esimerkiksi tämä, että meillä on ollut tämä monivuotinen yhteistyö tuon AMPin kanssa, niin se alkaa nyt näkyä ihan selvästi, että niissä koulutuksissa olleet maahanmuuttajataustaiset ihmiset, niin nyt alkaa tulla hakemuksia, jotka on sillä tavoin oikein tai hyvin tehtyjä, että me voidaan hyvällä omalla tavalla tukea. Että se kasvaa ihan selvästi koko ajan, tämä puoli. Ja sitten tulee tällaisia siis tilastollisia anomalioita välillä, että jos ajattelee toissa vuotta, että jos tämä Euroopan ainoa alkuperäiskansa, joka osin asuu Suomessa tuolla pohjoisessa, edustaa 0,4 promillea Suomen kansalaisista, niin sai 7,5% meidän tukivaroista toissa vuonna. Mutta nämähän on just tällaisia sattumia, että jonain vuonna on useampi hakija samasta ryhmästä, mutta kyllä se nyt ainakin ostaa sen, että ei tällä sillai, emme ainakaan kaavamaisesti katso sitä, että osuus väestöstä vaikuttaisi meidän tukivaroihin, niin kuin joissain maissa on itse asiassa tällä. Kiitos. Roosalla oli joku. Mulla oli mini-huomio vielä tähän näin, koska puhutaan niin kuin nyt tästä, itse ehkä niin kuin tämmöisen ruskean tytön äitinä, niin mietin tietysti myös just tätä representaatiota näistä etnisistä kulmista, ja mä mietin itse sitä, että miten vaikea on tälle alalle tulla niin kuin ulkopuolelta, että kun sille on vaikea jo tulla niin kuin vaikka elokuvakoulujen ulkopuolelta, niin saati sitten, niin kuin jos on vaikka maahanmuuttajataustainen, eikä tunne niitä ihmisiä, eikä tunne niitä käytäntöjä, niin mun mielestä tosi tärkeä juttu, että me voidaan ajatella niin, että tuolla jossain tapahtuu jotain kehitystä, mutta me voidaan myös ajatella niin, että jokainen tässä salissa oleva voisi ottaa mentoroitavaksi jonkun sellaisen ihmisen, myös jonkun naisen, joka voi olla minkä ikäinen tahansa, myös 45 plus naiset vaan tarvii niin kuin pivotoidakseen, ehkä tekemään jotain luovaa, että nekin tarvii tukea, myös nuoret naiset tarvii tukea, myös miehet tarvii tukea, kaikki ihmiset tarvii tukea, joten tavallaan se, että tuetaan toisiamme myös niin kuin sillä arjen tasolla, niin se olisi mun mielestä tosi tärkeää ja semmoinen, mitä voidaan faktisesti tehdä. Kyllä, mentorointi on hyvä asia, tukeminen. Siellä ihan nopea kommentti sieltä vielä sitten. Oliko se Hanna, pyysit? MTV:llä on mentorointiohjelma oppilaitosten kanssa, eli tuodaan sitä nuorten näkökulmaa myös. Ja me opitaan heiltä, he oppii meiltä. Tosi hyvä.
Juuri näin, ja ehkä vastaan tuommoiseen kysymykseen, Taru pääset kohta asiaan, mutta mä päästään sut kohti irti sieltä, mutta vastaan nyt, kun itse edustan Taideyliopiston teatterikorkeakoulua, ja tietenkin me vastataan toisena yliopistona esimerkiksi näyttelijöiden koulutuksessa, niin meillä on valintakoetutkimus käynnissä, jota ei ole löytynyt vastaavaa, ei olla löydetty mistään muualta Euroopasta eikä maailmalta, eli me tutkitaan keitä meille hakee, keitä valitaan ja millä perusteella. Se on aika pelottavaa, altistaa oma toimintansa semmoiselle tutkimukselle, mutta nyt ollaan saatu vihdoin juristit tuo pois sen kimpusta, eli päästään niin kuin asiaan taas syksyllä, eli sieltä on tuloksia luvassa niin kuin ensi tammikuussa viimeistään siihen liittyen, että yritetään kantaa oppilaitoksena myös vastuuta siitä, että mitkä on meidän sokeat pisteet, niin kuin esimerkiksi näyttelijöiden valintaprosesseissa ja miten voitaisiin parantaa sitä ja pitääkö meidän tehdä jotain sille asialle, keitä meille esimerkiksi hakee. Mutta hei, nyt mä menen hyvin nopean kierroksen. Tähän on yksi sana on vastaus, tai siis tähän saa vastata yhdellä sanalla. Yhdellä sanalla, se on kyllä tai ei. Ja se on se, että aiotteko ottaa tasa-arvotyökalun osaksi prosesseina joko suosituksena tai jopa pakollisena välineenä. Ja siihen saa vastata myös ei. Mä ymmärrän, että teidän pitää arvioida se, mutta... Saako siihen vastata, että no todellakin? Yes, hyvä. Anteeksi, eli pitää jakaa silleen, että sitten kun meidän salkusta tulee tuotantoja Suomeen, niin mä katson, että se on käytössä, sen voin luvata. Ja sitten kyllä lupaan puhua siitä myös sitten muiden muualla tehtyjen tuotantojen osalla. Kyllä jossain muodossa. Mahtavaa. Kannatan. Onko tässä vaihtoehtoja? Näin loputtomasti. Aloitettu yhteistyökumppaneiden kanssa tutkiskelua ja erittäin positiivisesti suhtaudutaan. Lisätietoa tarvitaan. Mahtavaa. Kyllä, mehän ollaan oltu mukana kehittämästä tätä, on ihan mahtava, hyvä ja kiitos. Me joudumme kehittämään sitä vielä vähän edelleen, koska tarvitsemme sellaisen, jota voi käyttää kaikissa tuotannoissa. Mehän haluamme kaikkiin tuotantoihin tämän käyttöön, niin se ei ihan vielä siihen sovellu, mutta jatkamme työskentelyä. Mahtavaa. Mä oon todella nyt puu- ja kuorevärissä lupaamassa kollegoiden puolesta. Mä en ihan uskalla sitä tehdä, mutta haluan sanoa, että olen tutustunut siihen ja se nostaa mun mielestä niin kuin upean monipuolisesti kaikkia niitä eri teemoja, mitä tähän asiaan liittyy. Ja se on niin kuin mielettömän hieno ihan checklistinä ihan omaankin työhön, että siitä niin kuin suuri kunnia ja kiitos. Tämä oli tämmöinen puolittainen lupaus. Hyvä, puolittainen lupauskin on jo melkein lupaus. Lasse. Joo, tämmöinen pehmeä ja ystävällinen organisaatio niin kuin meni. Me otetaan tietenkin ensin suosituksena käyttöön ehdottomasti ja sitten jos ala ymmärtää sitä käyttää, niin hyvä, jollei, niin sitten täytyy keksiä pakottavia keinoja. Eli tulee käyttöön. Hei, mä kiitän tässä kohtaa panelisteja, mutta nyt mä avaan tämän keskustelun. Siellä oli Tarulla heti käsi pystyssä ja meillä on hetki aikaa yleisön kysymyksille tai kommenteille. Ja muistutuksena yleisölle, että tämä taltioidaan että myös teidän kommentit tulee sitten tähän mikkiin. Joo, mä oon Taru Mäkelä ja mulla on yksi kysymys, mutta sitä ennen mä Roosalle ja kaikille, niin mä niinku kommentoisin sitä, että naiset on late bloomereita. Niin se on hirveän hyvä asia. Mun mielestä naiset tekee aika pitkän uran tällä alalla. Ja se johtuu siitä, että nainen ei voi olla nero. Siis genius on miehen kotijumala. Naisen kotijumala on Juno, joka pitää huolta kotiliedestä, lämmittää makaronilaatikon ja sen takia. Ja tästä syystä, kun me päästään alalle, niin me emme koskaan voi käyttäytyä kuin nerot, meitä ei kohdella kuin neroja, jolloin me opimme sen asian. Me pidetään aikataulut, me pidetään budjetit. Meillä on ihan sivistynyt silleen niin kuin ihmismäinen tapa tehdä. Ja mä voin sanoa, että siis mä käyn 70, mutta mun puhelin soi koko ajan. Koska jonkun täytyy viedä nämä maaliin sivistyneesti. Mutta mä olisin sen verran vaan, että mä oon ollut hirveän iloinen nyt tässä. Tämä keskustelu alkoi joskus, kun tästä välineestä oli puhetta. Mä olin silloin WIFTin hallituksessa, mä olin 20 vuotta sitten säätiön hallituksessa, jossa mä kysyin, että voisiko tilastoida, että nais- ja mieshakijat, ja kaikki katsoi mua niin kuin hepokelloa, että idiootti. Mutta näin ne asiat menee, ja tuosta, että miksi menee 300 vuotta, niin toi oli mielenkiintoinen toi
Miina Sillanpää oli ensimmäinen ministeri vuonna 1926, niin vuonna 1949, ja tähän liittyy nyt kysymys, vuonna 1949 tuli läpi Lex Miina, eli hän 23 vuotta ajoi läpi lakialoitetta, jossa parannetaan kotiapulaisten ja piikojen työolosuhteita, jotta esimerkiksi pikkupiikojen ei enää tarvitse mennä isäntien kanssa saunaan pesemään isäntien selkää. Siis 23 vuotta hän teki tätä työtä ennen kuin tämä meni läpi. Ja nyt me aina näissä tilanteissa kaikki on kaunista ja mikään ei tee kipeää. Ja kuitenkin se Lex Miina Sillanpää, niin se liittyy semmoiseen, että työolot, työaikataulut ja se, miten naisia kohdellaan, on todellakin outoa. Ja kun mä luen lehtiä, niin mä huomaan, että Suomessa elokuva- ja TV-alalla työolot, aikataulut ja naisten kohtelu on jotenkin vinksallaan. Siis vuonna 2024. Mä olisin kysynyt se, että onko teidän mielestä nyt niin kuin työolosuhteet ja Me Too hoidettu? Kiitos. No se oli suora kysymys. Mä pyydän teiltä sille lyhyitä ja napakoita vastauksia, jotta ehditään ehkä ottaa joku toinenkin kysymys, mutta sieltä haluaa Elina vastata. Mä voin vastata heti, että no ei ole hoidettu kyllä, että tekemistä riittää. Ja koko ajan tähän mekin mietitään enemmän välineitä, koska me ollaan tilaajina ja rahoittajina kauempana niistä tuotannoista. Ja se on se haaste. Me ollaan kaukana, miten me voidaan olla lähempänä, miten me päästään niihin kiinni. Yksi ihan konkreettinen muutos nyt tänä keväänä, jonka otimme käyttöön, on se, että sen lisäksi, että meidän anonyymi ilmoituskanava on nyt paremmin lyönyt läpi, että se on olemassa, niin me tullaan myös esimerkiksi ihan tilaajina tuotantojen starttipalaveriin, siis niin kuin olemalla läsnä ja näkyviä ja että olemme osa sitä tekemistä, niin se on meidän mielestä niin kuin yksi väline siihen, että tulemme siihen, kerromme keitä olemme, miten meihin voi olla yhteydessä ja pieniä asioita kerrallaan. Nyt oli Lasse, Katja, halusko Hanna sitten kommentoida nopeasti? Sanon lyhyesti, että samat toimenpiteet, starttipalavereet. Samat toimenpiteet on siellä käynnissä. Niin, siis ei tietenkään ole valmista ja onneksi suunta on ehkä ollut kuitenkin viime vuosina oikeaan suuntaan, en edes väitä, että riittävän nopeasti, mutta meillä on vähän sama juttu, että rahoittajana ollaan hirveän kaukana siitä käytännön työstä, ja kun me ei ole mitään poliiseja, me ei voida olla siellä kuvauksissa tai tuotannossa läsnä, niin, mutta mitä aina silloin tällöin meille kerrotaan, niin kyllä on aika paljon tehtävää. Katja. Joo, tehtävää on, mutta sellainen meitä kaikkia koskeva mun mielestä positiivinen kehitys on, että meillä alkaa olla enemmän sanastoa näihin asioihin ja puhutaan vaikka sosiaalisista taidoista esimerkiksi. Että tavallaan semmoisia, että ajatellaan, että tämä kuuluu sun ammattiin, että sulla on tietyn tasoiset vaikka sosiaaliset taidot tai tietty ymmärrys asioista, että se ei ole pelkästään se, että sä osaat niin sanotusti sen homman. Ja tässä mun mielestä me ollaan Suomessa oltu vähän takamatkalla, että mitä se niin kuin tarkoittaa olla ammattilainen ylipäätänsä. Et ehkä ollaan joskus jopa pidetty vaikka ruotsalaisia, niin kun, nyt mitenkään nostamatta heitä jalustalle, mutta teennäisenä, kun he ei sano niin suoraan tai jotain vastaavaa. Mutta sekin voi olla vain niin kuin huomaavaista käytöstä. Niin, että osattaisiin käyttäytyä. Niin. Se on ihan hyvä edellytys. Mitäs Roosalla oli sitten ja haluuko? No, mä olin itse asiassa tuomassa ihan tuon saman esille, eli tavallaan sä oot oikeassa siinä, Taru, ja tietysti kaikki täällä siis tietää sen, että usein mennään tuotantoihin aliresurssoituna, liian vähän kuvauspäiviä, liian vähän resursseja. Freelancerit joutuu ehkä tekemään useita keikkoja peräkkäin, niin kuin työuupumus iskee moneen, varsinkin ehkä niin kuin, eräänlaiseen just tähän tällaiseen, niin kuin just näihin naisiin, jotka hoitaa hommat, eli näihin niin kuin suorittajiin, niin sanottuihin kiltteihin tyttöihin, jotka ehkä sitten voimaantuu pikkuhiljaa sen myötä, mutta tavallaan tämähän on nähtävissä ja se on tosi olennainen, yksi olennaisimmista asioista, mihin meidän pitää ehkä ihmisinä kiinnittää huomiota, että me annetaan koko ajan nimenomaan nämä perussosiaaliset taidot, toisten tukeminen, että me annetaan niin kuin huomiota niille, otetaan taakkaa pois niiltä, jotka on väsähtämässä sen kuorman alle. Ja se on mun mielestä ihan supertärkeä. Mituusta sekään ei ole käsitelty, loppuun käsitelty ja varmasti niin kuin tämä keskustelu jatkuu ja toivottavasti jatkuu niin kuin edelleen. Ani.
Joo, ei ole hoidettu. Ja niin kuin, että edelleen nostan sitä, että asiat voi myös ottaa takapakkia. Että se, että joku asia on nyt jollakin tavalla, niin ne lähtee todella helposti liusumaan taakse jonnekin suuntaan. Ja siitä mun mielestä yksi hälyttävä esimerkki on se, että sukupuolien arvot, väliset arvot on tosi eriytynyt tällä hetkellä. Ja mihin se johtaa meidät, jos me ei niin kuin oteta sitä käsittelyyn tavalla tai toisella. Kiitos Ani tuosta kommentista, että se tasa-arvo vaatii, että se voi ottaa takapakkia myös, mikä on todettukin täällä useampaan kertaan. Ja siinä tietysti myös se, että tunnistitte oman vastuunne siinä sen kanssa työskentelyssä. Timo, haluatko vielä lisätä tähän jotain? Onko Me Too hoidettu? Ei tosiaankaan ole hoidettu, jos tuli hyvät pointit. Ehkä mä sen lisään, että kun näitä amerikkalaisia kanssa tehdään, niin siellä tämä on vielä ihan kiitettävästi pinnalla. Meillä on enemmän niin kuin vääntöä niin kuin ympäristöpuolen asioista amerikkalaisten kanssa, kuin sanotaan Me Too- ja diversiteettipuolen kanssa, mutta siis silti jotain on tehty ja edelleen pitää tehdä. Kiitos. Oliko siellä yksi nopea kommentti vielä sieltä? Ai, nopea. Joo, nopea, joo. Meillä on 3 minuuttia aikaa. Niin. No niin. Inka Hietala, tuottaja, elokuvatuotantoyhtiö MADE. Ja mä en tiedä, onko tämä kysymys vai statementti. Tästä puhuttiin aikaisemmin kannustamisesta ja miten kannustetaan naisia tai monimuotoisia tekijöitä laittamaan hakemuksia sessiin tai pääsemään tälle alalle. Ja itse olen kyllä sitä mieltä, että siihen tarvitaan niin kuin konkreettisia työkaluja ja järjestelmiä. Sanoit, Lasse, että kannustat ja rohkaiset eri tilaisuuksissa, niin ei ehkä ole omasta mielestäni niin konkreettista, koska miten siellä varmistetaan, ketä siellä sitten on paikalla. Ja ehkä myös Suomen elokuvasäätiö voi sillä tavalla kantaa myös vastuuta, ettei siirrä sitä vastuuta pelkästään niin kuin koulutusinstituutioille, että he määrittävät, ketkä niin kuin tälle alalle pääsevät ja ovat ammattilaisia. Itse en ole siis käynyt Aaltoa. Ja että tietenkin vähän niin kuin Ruotsissa ja Norjassa ja Tanskassakin on näitä ohjelmia debyyttitekijöille ja monimuotoisille tekijöille ja uusille talenteille, niin ehkä mun kysymys itse asiassa on, että mitkä perustelut, miksi Suomen elokuvasäätiöllä ei tällaisia ohjelmia tai hakuja ole. Kiitos. Haluatko Lasse nopeasti vastata, jos tähän pystyy nopeasti vastaamaan? Niin, tämä on vähän, ehkä hieman laaja kysymys, mutta yksi on tietysti se, että jos vertaa meidän pohjoismaisiin kollegoihin tai vastaaviin instituutioihin, niin niillä on 2-4 kertaa enemmän rahaa kuin meillä. Noin Tanskalla on toimintamäärärahat, jotka itse asiassa tällaiseen paljon koulutuksen muun liittyy, niin ne on tällä hetkellä yli 6-kertaiset siitä, mitä meillä on. Että mahdollisuudet ovat toiset, se on yksi. Sitten meillä on tämmöinen, mistä aina ministeriökin muistuttaa, että meitä koskee julkisen rahan jakajana hallintolaki, joka edellyttää tasapuolista toimintaa, jolloin jonkin yksittäisen ryhmän esiin nostaminen siten, että me järjestettäisiin suoraan jotain, niin ei se ehkä mahdotonta ole, mutta se on hieman ongelmallista. Että mikäli meillä olisi oikeasti varaa johonkin, niin me jouduttaisiin kyllä keskustelemaan sen niin kuin vielä ministeriön kanssa. Sen sijaan, jos joku hyvä taho haluaa järjestää tällaista koulutusta, niin me voidaan ehkä löytää jostain muu elokuvakulttuurin tuosta tai tällaisesta sitten rahoitusta siihen. Se on vähän eri tilanne. Esimerkiksi WIFT. Menisin sanoa sama. Joo. WIFT? Hei, mä kiitän todella paljon ja tosi hyvä kysymys oli tämä, joka osoittaa sen, että me tarvitaan edelleen konkretiaa, me tarvitaan konkreettisia työvälineitä ja yksi asia, mitä me myös tarvitaan, on keskustelu. Mä itse uskon aina siihen dialogisuuteen ja se on musta kiva, että tänään me käytiin tässä, vaikka aika oli lyhyt ja valtavia teemoja ja asioita nousi, niin mä haluan kiittää teitä kaikkia tästä keskustelusta ja kiitos yleisö, että olitte paikalla. Tehdään tekoja ja tuetaan toisiamme ja keskustellaan ja opitaan uutta. Ja tässä vielä lanseeraan nyt tässä villisti tällaisen, että
ainakin 1 päivä viikossa voisi olla sellainen, että keskustellaan tasa-arvosta. Tämän esitti Laura Munsterhelm suorittaessaan vesijuoksuja, joten nyt julkistamme tasa-arvo torstai. Tuur, väistyköön ja Taru, mun silmissä oot Nero. Good job.